Oikein mukavaa perjantaita ja tervetuloa suoraan Mestis-lähetyksen pariin. Tänään urheilukanavalla kohtaavat Turussa pelattavassa ottelussa Ismo Lehkosen luotsaama Tuto sekä Mestiksen hallitsevan mestari Reijo Ruotsalaisen Jukurit. Tämän päivän jääkiekkostudiossa otetaan esiin pelaajakortit. Toinen noista pelaajista on Tero Forsell, jolla on tänään mahdollisuus rikkoa Mestiksen yhden kauden pisteennätys. Omissa nimissä olevastaan ennätyksestä Forsell on enää yhden pisteen päässä. Toinen tämän päivän pelaajakortista sitten on Jukureiden Petri Lehtonen. Valmentajan kommentit kuullaan tässä lähetyksessä. Kuin kuulemme myös tuttu asiantuntija, eli Petteri Sihvonen. Oikein mukavaa perjantaita. Terve. Huikea peli luvassa. Kyllä, jos ottaisiin tämmöisen käänteisen näkökulman. Että mä arvelen, että jossain Kuopiossa tämä ottelu otetaan nauhalle, koska hyvin voi olla sekä Jukurit että Tuto niitä joukkueita, jotka osallistuu aikanaan tähän tasomittaussarjaan tai miten se sitten pelataankin tuossa keväällä. Mutta että nyt on hieno nähdä, kun nähdään näitä kärkijoukkueita toisen kerran täällä Mestisillassa urheilukanavalla. Hallitseva mestari Jukurit on sarjataulukossa kakkonen ja aina loppukaudesta kovassa kunnossa oleva Tuto on neljäntenä. Kuinka korkealle tämmöisen ottelun voisi arvioida esimerkiksi, jos vertaillaan SM-liigan otteluita? No kyllä tämä on nyt tavallaan myös näytön paikka näille kahdelle joukkueella, että tämä pelin taso näyttää aika paljon sitä, että kyllä tästä asiantuntijan silmin pystyy sanomaan ja miettimään sen, että lähenteleekö tämä SM-liigan keskivertoottelua, tai oikeastaan se riittää, että jos tässä pelataan semmoista jääkiekkoa, mitä pelataan jossain SM-liigassa siellä alimpien joukkueiden kesken. Mutta mä arvelen, että se ero ei ole niin suuri, miksi sitä yleisesti luullaan. Faktoista löytyy myös se, että molemmat joukkueet ovat päästäneet sarjassa vähiten maaleja. Tuto on päästänyt niitä vähiten 86, Jukurit 88, kun taas Jukurit on tehnyt sarjassa eniten maaleja 160. Viime ottelussa Jukurit on tehnyt paljon maaleja. Aika vaikea on lähteä tähän otteluun ennakoimaan. Kuinka paljon esimerkiksi paineita luovat nuo TV-kamerat? No totta kai ne lyö jonkun verran. Mä arvelisin, että Tutolla on etenkin näitä nuoria pelaajia niin paljon, että nyt on kärkikamppailu ja näytön paikka, niin se saattaa hiukan heidän konseptiaan sotkea. Ja sitten arvioisin, että Jukureilla on ripauksen keskimäärin kokeneempi joukkue. Mutta sitten taas tietyiltä kärkipelaajosalta voi olla Tuto on vähän terävämpi jopa kuin Jukurit. Että kaikki ne asetelma on hyvin tasainen. Ottelu on myös mukana veikkauksella vedonlyönnissä useissakin kohteissa. Pitkävedossa tuo ottelu on kahdessa kohteessa mukana, eli tuo peruskohde, jota pääsee yksin pelaamaan. Se on numeroltaan 118. Tuto Jukurit kertoo, että näette ruudussa, eli Tutolle 195, Jukureille 245. Pitkävedosta 19, maalimäärät yli tai alle tuon 6,5 maalia. Tulosveto ykkösessä myös, ja tuohon tulosvetoon palailemme lähetyksen loppupuolella. Päivän trio ykkösessä veikkaillaan ensimmäisen, toisen ja kolmannen erän viimeisen maalin tekijä, ja nämä kohteethan sulkeutuvat kello 18.25. Peli mukana myös live-vedossa. Tästä suunnataan sitten tuonne pelipaikkakunnalle, josta tämän päivän selostaja parivaljakkomme kertoo pelin alustavat tunnelmat. Ja yksi Suomen kuuluisimmista urheilupyötöistä, eli Kupittaa, on saanut myöskin itselleen uuden hallin, nimittäin tällä kertaa sitten jäähallin, ja nimenomaan Kupittaa jäähalli, jossa tänään sitten pelataan yksimestiksi huippuotteluista Tuto vastaan Jukurit. Kyllä, tänäänkin on kärkikamppailu kyllä meillä luvassa, ja katsellaan runkosarjan voittoa. Tietysti molemmat joukkueet tässä tähyilevät, ja Tutolahan on huikea 11 peräkkäisen voiton putki. Tänään myöskin seurataan sitä, että tuleeko Tuton Tero Forsselle kirjauttamaan Mestiksen yhden kauden pisteennätyksessä jo tässä vaiheessa kautta itselleen. Se nähdään tämän illan kuluessa. Palataan takaisin tänne Kupitalle noin 10 minuutin kuluttua. Tuo Kupittaa on, Petteri, sinullekin tuttu paikka. Ei tuo uusi halli, mutta vanha, olet urasi siellä lopettanut jääkiekko. Kyllä, kiekko 6-7 oli legendaarisia. Siellä pelasi Aki Pärit, Sami Salot, kumppanit. Olin siinä vähän tämmöisenä vanhempana partana Mestisjoukkueessa mukana. Mutta hyvin uudelle näytti Kupittaan halli nyt. Tietojeni mukaan kaukalo on yhtä pitkä kuin ennenkin, mutta hieman kapeampi. Ja kyllä siellä hieman niin kuin valosampaa näytti olevan, että uudet puitteet. Kuulemma aivan loistavat puitteet on siellä Tuton toimia. Vanhoista parroista kun puhutaan, niin Tuton kohdalla Tero Forsellista, eli päivän pelaajakortista toisesta, voidaan puhua vanhasta parasta. 76 syntynyt mies täytti viime vuonna 30 vuotta, mutta tuntuu vanhoilla päivillään lämpenevän, nimittäin Mestiksen pisteennätystä ollaan tänään hakemassa. Minkälainen pelaaja Forsell? Todella loistava pelaaja, niin klassinen ykköskentän sentteri kuin vaan voi olla. Johtava pelaaja, joka niin kuin voi sanoa, että dominoi tätä sarjaa. On hyvä tekemään maaleja, hyvä syöttelemään, vahva. Oikeastaan aika käsittämätöntä, että hänestä ei ole tullut liigapelaajaa, mutta että mun tietojeni mukaan hänen kokonaiselämänsä paketti on siinä mallissa tuolla Turun suunnassa, että hän tuossa. Ja se on oikeastaan niin kuin Ismo Lehkonen on kertonut, että hän on tämmöinen pelaaja, joka hieman osallistuu jopa tähän valmennusprosessiin. Että Lehkonen ymmärtää, että kokeneilla pelaajilla on annettavaa
tälläkin saralla. Tero Forsse teki 1+1-vuotisen sopimuksen myös seuran kanssa. Tuo varmasti on hyvin tärkeä pala Ismo Lehkosen tuton tulevaisuudessa. Kyllä nimenomaan, että sen varaan voi tuossa nyt rakentaa. Loistava pelaaja, herkät kädet, hiipii vähän luistellessaan. Ei ole niin nopean oloinen ja näköinen, mutta kuitenkin hyvä liuku on siinä terän päällä ja muuta. Toinen tämän päivän pelaajista on Petri Lehtonen. Herroja yhdistää yksi joukkue, se tulee Ranskasta, Grenoblen joukkue. Ikä on toinen eli vuosi 76, on syntymävuosi. Yhdistääkö näitä kahta pelaajaa, eli Tero Forsselille ja Petri Lehtosta joku muu asia? No kyllä mun mielestä se yhdistää, että mun on hirmu vaikea ymmärtää, että miksi nämä pojat eivät pelaa SM-liigassa kakkoskentän senttereinä. Aika monessa joukkueessa siellä häntä päässä jotenkin voisivat pelata. Sen mä ymmärrän, että eivät olisi mitään kolmannen, neljännen kentän sentterin tyyppejä, mutta että tässä kun nähdään tuota näytettä Lehtosesta, niin herkkäkätinen, osaa syöttää, mutta tekee myös tarvittaessa maalin. Hyvä peliasento on semmoinen niin kuin pelaaja, joka tekee kavereistaan parempia kuin ne oikeastaan muuten olisivat. Tällaisen Laakso-nimisen laiturin kanssa niin ovat tehneet todella tuhoisaa jälkeä tuo Jukureissa ja näyttävät tänään olevan taas siellä ykköskentässä pari valjakkona. Toinen parivaljakko on sitten Tuton Ismo Lehkonen ja Jukureiden Reijo Ruotsalainen. Kuunnellaankin seuraavassa, mitä herrat ovat pelailleen tämän päivän pelipalaverissa panostaneet. Jaa, hyvä kysymys. Me ollaan eilen pelattu ja tietenkin pyritään lähteä yhtä tasapainoinen peli tänäänkin antamaan joukkueena. Mitä siellä pelin sisällä sitten meillä eilen olikin, niin pyritään viemään niitä läpi. Ja tiedetään, että Tuto on pelannut hyviä pelejä ja voittanut paljon pelejä tässä ja pisteitä saanut. Että meidän pitää olla hereillä heti alusta ja pyrkiä omaan liikkeeseen ja sitä kautta niin saamaan tavallaan Tuto siitä omasta pelistään pois. Ja tätä kautta oma peli sitten ja se rohkeus, mitä me tarvitaan tänään, niin sitä pitää näkyä tuolla. Mika, motivoidaan, ei tarvitse. Meillä on, pelillä on loistavat panokset, että kun puhutaan niin runkosarjan sijoituksesta. Mennään kumminkin loppu suoraan ja sitä muuten niin ei tarvitse kyllä pelaajia piiskata tai kehittää jotain omia panoksia näihin peleihin. Kiekollinen anti oikeastaan se, että tämmöinen aktiivisuus puolustuspelaamisessa. Meidän pitää pyrkiä päästä todella nopeasti jukuripelaajiin kiinni ja kaikki tila sitä kautta pois. Ja sitten hyökkäyspelaamisessa pitää löytyä rohkeutta. Syöttönopeutta ja sitten taas pitää uskaltaa pitää kiekkoa ja pitää pystyä haastaa jukuripakkeja sillä lailla niin, että pääsisi sinne selustaan. Niin, Reksa, mennään hiukan siihen eiliseen peliin vielä. Mainitsit, että sama tarvitsisi toteutua tänään myöskin voittoa haetaan. Miten paljon Tutona muuttaa teidän peliään eiliseen verrattuna? Muuttaako lainkaan? No ei tosiaankaan. Me kyllä pyritään tänään niin kuin viemään sitä, mitä ehkä niin kuin tullaan viemään sitten loppukaudesta. Että se on niin kuin teemana meillä ja pyritään niin kuin hyvällä liikkeellä pääsemään siihen niin kuin vielä parempaa, mitä eilen tehtiin sitten. Ika, 3 ottelun Itä-Suomen rundi. Loistavasti 6 pinnaa sieltä mukana. Nyt viikko taukoa. Mitkä ajatukset tällä hetkellä? Ainakin miehet on ilmeisesti terveillä. Siellä on pari uutta kaveria. Ässistä tuli tämä venäläispoika, tuli 85 meidän mukaan. Et se on tietenkin arvotus, se luisteluvoima lähinnä. Ja sitten taas oikein hyvä palaaja on tuo Vara. Vara tulee meidän kuvioihin mukaan, että meidän ryhmä rupeaa nyt näyttää siltä, että se olisi niin kuin valmis. Sitten on nämä viimeiset hiomiset, että tuo pelitapa on näyttänyt muodostuvan sellaiseksi, mitä nuo pelaajat tykkää pelata. Ja niillä on niin kuin pilke silmäkulmassa, että siellä ei tarvitse niiden kauheasti miettiä, mihin seuraava siirto menee. Että se tulee niin kuin jo automaatiotasolla. Puhutaankin sitten lähinnä hienosäätämisestä ja sitten tämmöisen yksittäisten pelien niin tason nostamisesta tunteen ja liikkeen kautta. Molemmille vielä kysymys. Miten on, joka väikkyy nämä pudotuspelit mielessä tätä peliä, kun suunnitellaan myöskin? No ei oikeastaan että kyllä niin mennään peli kerrallaan. Että kumminkin varmasti moni ajattelee, miten sarjataulukko, mutta kyllä me lähdetään ihan peli kerrallaan ja sitä kautta niin parantamaan vielä omaa tekemistä. Ja sitten luultavasti ollaan valmiina sitten päästä loppupeleihin. Ika. No, kyllä niin, tietenkin mekin ollaan peli kerrallaan menty, mutta kyllähän se on ihan fakta. Tämä on yksi meidän päävihollisia ja tämä tuo oman mausteen siihen peliin mukaan, että tässä jos jossain, niin pitää olla todella valmis kamppailemaan ja kovaa. Hienoa. Kiitoksia hyvät herrat. Hyvää peliä ja tehkää paljon maaleja. Katsojat tykkää siitä. Kiitos. Sinä Ismo Lehkonen ja Reijo Ruotsalainen, miten tiivistät herran kommentit?
todellakin yhteen tämmöiseen tiettyyn seikkaan, mikä ei ole aiemmilla valmentajilla näissä mestislähetyksissä tullut. Molemmat lähtevät nyt sen kuuluisen oman pelaamisensa kautta, että kun kysyttiin Reijo Ruotsalaiselta, että mitenkä muuttaako nyt se, että tänään on Tuto vastassa, niin ei muuta, vaan heillä on oma pelisapluuna, sillä mennään, sillä lähestytään kohti kevättä. Ja samaan tapaan Rinta Rottingilla puhui Ismo Lehkonen siitä, miten Tuto aikoo pelata. Näin täytyy ammattivalmentajien toimia, kun he valmistavat joukkuettaan kevättä varten. Sitten puhutaan siitä, miten ne joukkueet pelaavat. Otetaan ensin esiin tällä kertaa vierasjoukkueena olevat Jukurit ja Jukureiden puolustus. Nähdään ensimmäisestä näytteestä. Petteri, käy vähän läpi tuota Jukureiden puolustusta. Sopii. Tässä nähdään se, että Jukurit on hieman muuttanut Risto Dufan ajoista. Katsokaa tuonne maalin eteen. Siellä on pakki kaiken aikaa, joka ei lähde seuraamaan pelaamaan yksi ykköstä. Ja tästä seuraa se, että Tuto tulee pelaamaan, tai kun Tuto pelaa kulmapeliä, niin Jukurit vastaa tämmöisellä aluevoittoisella puolustuksella, että tässä kohtaa saadaan sitä poikki, niin siellä on todella tiiviisti ikään kuin alueen kautta puolustamassa tuolla näitä jatkuvasti Jukurin pelaajia. Se on leimallista tänä iltana, että Tuto pyörittää kulmapeliä ja Jukurit äärimmäisen sitkeästi puolustaa tuosta keskustasta. Kuinka paljon tuossa Reksan pelissä näkyy vielä hänen kärppävuotensa? Kyllä, siinä ehdottomasti vielä näkyy paljon se, että koska hän on, valmentajat tulee näin, että ykkösvalmentajat muokkaa kakkosvalmentajien tämmöisellä tavalla linjaa, niin siellä näkyy tämä Kari Heikkilän monet opit. Otetaan sitten Tuto esiin. Äsken käytiin Jukureiden puolustusta. Millä tavalla Tuto tulee tuo murtamaan? Niin, sanotaan, että ensinnäkin Tutolla tuossa, mä otan kiinni siihen, että mitä Lehkonen puhuu, että he pelaavat tänään hyvin rohkeasti. Ja se tarkoittaa käytännössä useimmiten sitä, että Tuto vie kiekon yli tuolta tuon siniviivan. Yleensä siniviivoja pelataan, mutta nyt tässä Lehkonen rohkaisee nuorikkojaan, että menkää ja pelatkaa sen jälkeen sieltä se kulmapeli. Mutta sitten on hyvin mielenkiintoinen myös se, että Tuton tavoite on tänään, kun he joskus sitten joutuvat pelaamaan täältä tuo mies sisään ja joutuvat pelaamaan jonkun irtokiekon tuonne syvälle, niin he aikovat tänään karvata kolmelta kaistalta. Lähin menee aina päälle, pelin puoli pelataan tukkoon ja mielenkiintoisella tavalla tämä kolmas hyökkäjä jää kyttäilemään sitä, että kun on tieto, että Jukurit ei tule tuosta keskustan kautta sentterille, vaan täältä painottomalta puolelta, niin nyt tavallaan kolmelta kaistalta tulee Tuto antamaan tänään painetta ja sen jälkeen pyörittämään sitä kulmapeliä. Jukureiden pelille yksi oma leima on tuo karvaaminen, mistä nähdään sitten seuraava näyte, ja siinä kannattaa kiinnittää kärkikarvaajan huomiota. Nimenomaan. Sitä katsotaan seuraavaksi. Tässä näytteessä nähdään se, että kun Jukurit lähettää aina yhden, tässä kohta vilahtaa kuviin sinne kärkikarvaaja aina häiritsemään, ja toinen laituri ottaa tuon keskustan kiinni, pääsee riistoon. Nyt nähdään tämä sama tilanne vielä kohta tämän pienen kulmamyllyn jälkeen hidastettuna, niin tämä toistuu tänä iltana, että aina kärkikarvaaja päälle, muut takana. Tässä nähdään hidastettuna sitten, että kuviin tulee kärkikarvaaja, keskusta otetaan toisella karvalla kiinni, op, riisto sinne, sieltä näkyy sentteri vasemmalla ja nopea vastahyökkäys ja sen jälkeen kulmapeli. Ja tietysti nyt sitten mielenkiintoinen kysymys on se, että millä lailla Tuto tulee reagoimaan tähän, niin mä haluan antaa siitä pienen näytön. Tutolla on kolme tapaa, kun tuossa nähtiin nyt sen Jukureiden kärkikarvaa, joka tulee ahnaasti päälle, kakkoskarvaaja, pakki, sentteri. Tutolla on kolme harjoiteltua reseptiä tähän, kun se pakki menee tuohon irtokiekkoon nopeasti, tulee se paine, niin hyvin yksinkertainen nopea peli pelin puolelle. Se on hyvä, loistava tapa. Toinen tapa on sitten semmoinen, missä Tuto on tämän sarjan paras. He osaavat pelata suht taitavilla ja harjoitelleilla pakeilla nopean pakkipakin joko rohkeasti tuosta tai täältä päädyn kautta ja sitten lähdetään ylös. Sentteri mukailee ja laituri pysyy täällä. Ja sitten täytyy vielä piirtää kolmas vaihtoehto. On ihan sellainen, että täällä kun tämä kärkikarva, jossa siellä tuo on loistavia pakkeja Tutolla, Syväsalvi, Järvinen, tulee paine, pakki nostaa itse. Se on se kolmas vaihto. Eli mä vielä kertaan. Pelin puolelle tai pakki, tai sitten pakki nostaa sieltä yhteen ja sitten ehtii jo vaihtaa täällä paikkojakin hyökkäjät. Eli nyt tässä on selvät asetelmat on. Toisella on tietty suunnitelma ja toinen yrittää vastata siihen tietyllä tavalla. Todella mielenkiintoinen asetelma. Mielenkiintoinen asetelma. Tutolla sisällä 11 voittoa, edellinen varsinaisella pelillä tullut kotitappio 16.9. Jos tuloksia ajatellaan, niin tuo 3-3 saattaa olla semmoinen perusmerkki, josta on hyvä lähteä liikkeelle. Joo, lähdetään siihen, että luodaan tähän semmoinen niin kuin tiukka asetelma nyt, että ei nähdä ylettömästi maaleja, mutta nähdään se mielenkiintoiset 6 maalia joka tapauksessa. Ja sitten en uskalla lähteä nyt ennustamaan, että kumpi tässä olisi niin kuin niskan päällä niin paljon, niin lähdetään tuosta tasurista ja sitten antaa pelinäyttö. Peli näyttää ja peli näyttää myös sen, että tekeekö tässä pelissä Tero Forssell Tutosta uuden Mestiksen yhden kauden pisteennätyksen. Mestiksen alkustudiot Helsingistä tässä. Katkon jälkeen jatketaan Turusta.
niin, tervetuloa jälleen perjantai kiekkohuumaan, eli Mestistä pelataan tällä kertaa sitten Turussa, jossa kohtaavat Tuto ja Jukurit. Ja tällaisella herraköyrillä sitten ollaan täällä tekemässä hienoja analyysejä näistä asioista, eli Tuomas Gröman ja Niko Marttila. Tervetuloa, hyvät herrat. Kiitos. Kiitos, kiitos. Osku, mun on pakko kysyä sulta yksi asia. Se tuli tähän halliin nyt sitten ensimmäisen kerran sen jälkeen, kun tämä halli on laitettu kuntoon. Olet täällä pelannut tavallisen monta peliä. Miltä se vaikuttaa? Täytyy sanoa, että ei tätä tunnistanut samaksi halliksi kuin ollenkaan. Tämä on ihan upea halli ja heitin pienen kierroksen ennen kuin tulin tähän, niin tämä on erittäin hieno halli. Niko, Saipa, HPK, siinä on sun taustat ainakin kotimaisesta jääkiekosta. Tuliko kupittaa tutuksi? Tuli kyllä tutuksi, mutta tämä on ihan uusi halli mullekin, että on ekaa kertaa täällä todella edukseen muuttunut mun mielestä. No, mitkä odotusarvot? Tuto Jukurit ainakin pitäisi olla tällä hetkellä sitten Mestiksen yhtä parhaimpia pelejä, ainakin näin toivotaan. Joo, odotusarvo on tosi suuri tälle pelille, että kaksi pelaavaa joukkuetta ja varmaan nähdään vauhtia ja vaarallisia tilanteita. Et ihan mukava peli varmaan tulos. Hyvä, katsotaan saman tien sitten myöskin tuosta ruudusta sarjataulukkoa, eli missä tällä hetkellä ollaan. Eli Sport on kärjessä siellä, sen jälkeen Jukurit, Hokki ja Tuto, eli tuo nelikko. Tuoko mitään yllätystä, Osku, sulle sen verran, kun olet Mestistä seurannut? No ei sarjataulukossa yllätyksiä ole, mutta jos ajattelee tämän päivän otteluparia Jukurit ja Tuto, niin kyllä Tuto olisi tärkeä ottaa tuosta voittoa, että on pelin perässä, ja, tai pelannut yhden pelin enemmän ja sarjataulukossa jäljessä, että jos tuosta Jukurit menee voittamaan, niin voi olla, että Tuto ei saa enää kiinni, että Tutolla kyllä erittäin tärkeä peli. Niko, onko tämä peli mielestäsi sellainen, jossa sitten pikkuhiljaa jo lyödään pikkasen leimaa otsaan edellyttäen noihin playoff-otteluihin, että joukkueet mahdollisesti olivat siellä vastakkain? No totta kai aina kun kaksi hyvää joukkuetta pelaa vastakkain, niin aina siinä vähän otetaan mittaa toisista ja lataus on kovempi kuin ehkä normaaliin sarjaotteluun. Ja mun mielestä tuohon edelliseen kysymykseen, niin Hokki on mun mielestä yllättävän korkealla tuossa sarjataulukossa. Niin, näin monet sitä sanovat, että näin olisi, mutta hyvin on pelattu. Joka tapauksessa tämä on myöskin vedonlyönnin kohteena tämä ottelu, ja sieltä löytyy monta eri vaihtoehtoa. Että trio, joka tänään on sitten se, että ensimmäisen, toisen ja kolmannen erän viimeisen maalin tekijä. En pyydä vihjeitä, mutta mitkä noista nimistä tulisi, olisiko sulle mieleen, ken se voisi olla? No tietysti Forssell olisi aika varma veto yhteen erään, ja sitten voisi laittaa Lehtosen Jukureista, ja sitten Palmrutti vielä puolustaja sieltä lämäviivalta. No mä sanoisin, että Pasi Järvinen, Andreas Sundin ja Nauro. No, te meni vihjeiden puolelle. Sinähän näitä hommia myöskin työksesi teet kaikin puolin. Sitten katsotaan nimittäin, tänne mennään 776 on tuo sivu, josta saatte livevedon ohjeet. Ja livevetonhan voitte lähteä mukaan myöskin kesken pelin, ettei tarvitse pelkästään peliä ennen, mutta mielellään jo tässä vaiheessa. Ja 777, sieltä löytyy sitten kaikki ne livivetokohteet, jotka tämän ottelun aikana tulevat olemaan. Ja niitä on melkoisen paljon kaiken kaikkiaan. Ja joitakin siellä on jo tällä hetkellä ilman muuta auki. Eli siinä löytyisi nimittäin, kumpi tekee ensimmäisen erän ensimmäisen maalin. Tuto Jukurit vai ei sitten maali, ja nopea veikkaus tähän. Kotijoukkue saa hyvän painostuksen ja Tuto tekee ensimmäisen maalin. Olen täysin samaa mieltä. Okei, missä ajassa sitten tehdään tuo ensimmäinen maali? Tullaanko erään alkupuolella vai loppupuolella? Se tulee just vähän alle puolen väliin, tuossa 8-01-12. Okei, ja Niko? Mä veikkaan, että Tuto aloittaa todella räväkästi ja tekee ennen 4 minuuttia avausmaalin. Okei, meillä on myöskin taisteluparina siellä herrat Forssell ja Lehtonen. Ja molemmat ovat aikamoisia pinnahaaveja tai pinnamääriä tällä kaudella tehneet. Mitäs tulee mieleen, onko Forssellille kotietu? No kyllä on nyt, ja jos tuosta veikataan, kumpi saa ensin tehopisteen, niin jos mä veikkaisin, että Tuto tekee ensimmäisen maalin, niin kyllä Forssell siihen pisteen ottaa. Näin on, ja mun mielestä oletan näin, että Forssell pelaa Lehtosta enemmän myös, saa enemmän peliaikaa, eli hänen mahdollisuudet kasvaa tätä myötä, että periaatteessa Forssell pelaa jopa 2 minuuttia ylivoimat, että kaikki ylivoimat pelaa ja aloittaa ja lopettaa oikeastaan. Siinä hänen niin kuin salaisuutena tähän hyvään pistemäärään. Niko, se oli muuten perusteltu vihje, kiitos siitä, ja näin varmasti on, nimittäin nyt mennään sitten pitkän vetoon, ja Niko, jatketaan tästä, eli mitä sanot näistä kertoimista? No tuossa pitkävetokertoimessa tähän otteluun, niin mun mielestä on aika niin kuin oikein suuntaiset kertoimet, että Tuto lähtee tähän niukana suosikkina ihan oikeutetusti.
Ja näyttää siltä usko, että ihan asiantuntijat eivät välttämättä usko siihen, että tässä ottelussa kamalan paljon tehtäisiin maaleja, eli yli 6,5 maalia. No en mä usko, että tässä paljon maaleja tulee. Kyllä tässä kumminkin on kaksi hyvää joukkuetta pelaa vastakkain ja tulee ehkä vähän playoff-maiden peli, niin mä luulen, aika tiukassa maalit. Ja sitten niin se iänikuinen, ihana, kaikin puolin mukava asia, miten peli päättyy, eli tulosvedon osalta. 4-2 Tutolle. Mä oon 3-1 Tutolle. Selvä, että olette molemmat täysin yksimielisiä siitä, että kotijoukkue nyt sitten ottaisi nämä maalit. Niko, mä päästän sut nyt Anssin kanssa tuonne ylös, eli kommentoimaan otteluselostusta ja me jatketaan Oskun kanssa tästä, jotenka ääni hulle kuntoa. Okei, okay. Hyvä. Näin, ja muuten Osku, mun on pakko kertoa se, että silloin aikoinaan, kun sä tulit Raumalta Turkuun, eikö totta? Okei, okay. Valmentajana oli Vladimir Jursinov, eikö niin? Kyllä, 12 vuotta sitten. Kyllä. 94. Kyllä, ja Jursi, joka ei ihan hirveän hyvin osannut sitä suomen kieltä, niin hän meni silloin aikoinaan Santala Jyrkiltä kysymään, että kuule, milloin se Rauman uskon asia on kunnossa? Kyllä, se on totta, ja tämä jutu me itse asiassa on kuullut sulta Ruotsin laivalla, että oli joku... Joku tepsireissu ja sä kerroit tämän jutun ja kyllä se oli ihan Jursi kutsumaan uskoksi. Näin on ja siitä tuo usko tuli, mutta edelliset kohtaamiset seurataan saman tien. Eli Jukurit Tuto 2-3, 5-2 ja 5-2, eli aika tasaista. Maaleja toki on tehty ihan mukavasti. No maaleja on tehty jo hyvin, 5 maalia noissa kahdessa pelissä, mutta tänään ei tule noin paljon, että mä veikkasin sen 3-1, mutta on tasaisia pelejä ollut. Sitten kun katsotaan kuntopuntaria, niin se kertoo myöskin meille aika paljon nimittäin. Tuton melkoisen hyvä peli, 11 voitettua ottelua kaiken kaikkiaan, Jukurilla aika huonosti oli mennyt, mutta kun katso pelkästään noita Tutoa tuossa tässä vaiheessa, niin voitosta voittoa. Se on totta ja tietysti mä Tuton niin hirveän hyvin tunnen, mutta mä tunnen tuon Lehkosen Ikan ihan hyvin, että valmis mua aikanaan Raumalla, niin mä olen joukkoja harjoitellut hyvin ja Ika on satsannut varmaan tähän kevääseen, että nyt rupeaa löytymään vauhtia ja tarkoitus varmaan Tuton pitää se loppuun asti. Hei, kerro nyt, Jukurilla eilen peli alla. Tutolla on lähes viikon tauko, mutta 3 perättäistä ottelua Itä-Suomen kiertueella, kaikista voitot. Tilanne aika mielenkiintoinen. No se on mielenkiintoinen, mutta jos mä muistan itseäni pelaajana, niin mä sanoisin silti, että jos tilanne on tämmöinen, niin Jukureilla on ehkä vähän parempi, että se pelirytmi kumminkin viikon tauon jälkeen, niin vaikka onkin hyvin pelejä alla ja itseluottamus on varmaan kova, niin se pelirytmi saaminen, niin tämä onkin kysymys nyt, että miten Tuto pääsee heti alkuun rytmiin kiinni, että ei yksi peli varmaan Jukureita niin hirveästi paina kumminkaan. Katsotaan sitten pistepörssiä saman tien. Sulla on pelikokemusta Suomessa jos jostakin joukkueesta, mutta myöskin Chicagosta velkoisesti. Miten paljon pelaajat yleensä mielestäsi seuraa tätä? No kyllä pistepörssi, sanotaan mitä sanotaan. Ne pelaajat, kun sanoo, että ei seuraa, niin valehtelee. Että puolustajat seuraa ehkä plus-minus tilastoja, kaikki pelaajat. Ja hyökkäjät seuraa ja maaltikijat, ne seuraa. Se on henki ja elämä niille, noi pistepörssit. Niin, onko se vain ja ainoastaan sen takia, että se on mukava olo itsellä vai mahdollisesti seuraavan kauden sopimuksia ajatellen? No sekä että. Ja tietysti jos sä oot maalintekijä hyökkäjä, niin on se myös siis suora palaute myös sun niinku osaamisen taidoista. Että kyllä seurakin toivoo, että sä oot siellä kärjessä, jos sä oot maalintekijä. Mut tietysti onhan siinä aina se seuraavan vuoden sopimuskin. Hyvä. Katsotaan saman tien meidän taisteluparjamme, joka tänään on Forsell Lehtonen. Yllätys kaikille. Eli millä mielillä miehet olivat hetki sitten, kun jäälle tulivat tuonne verryttelyyn, jotenka tässä heistä kuulumisia. Tämä illana taistelupari Petri Lehtonen ja Tero Forsell. Tero, melkoinen pinnamäärä tällä hetkellä sulla. 20 plus 40, 61 pinnaa kaiken kaikkiaan. Lisääntyykö pinnat tänään? No, saa katsoa nyt, että tärkeintä näitä joukkueena pelaamaan. Ja voidaan jatkaa meidän hyvää voittoputkea, jos nyt 11 ja otetaan se 12 sieltä. Se pinnat tulee, jos se tulee. Petri, sulla on myöskin vuosien takaa noita pinnoja tulee joka ikisellä kaudella. Tällä hetkellä niitä löytyy sitten 45 yhteensä. Joko tänään lisääntyy vielä? No toivon mukaan, saa nähdä. Millainen vastustaja toi Tuto on? Erittäin vaarallinen. Entä Jukuri, Tero? No, sarjan kärkiryhmä joka vuosi, se kertoo kaiken. Ilmeisesti molemmat pelaatte aika paljon ylivoimaa ja alivoimaa. No kyllä, joo. Niin valmentaja sen päättää. Okei, ei mitään muuta kuin tehkää pinnoja, niin muut vaan lyödä vetoja teidän puolesta. Selvä. Kiitos. Niin, molemmat herrat pelaavat myöskin Grenoblessa ja tuntevat toinen toisensa erittäin hyvin. Osku ihan lyhyesti tässä, miksi nämä herrat eivät pelaa liigassa? No Forsselin mä tiedän paremmin, mutta Lehtosta mä en ihmin tiedä. Mä olen itse asiassa aina ihmetellyt, miksi Forssell on pelannut liigassa enempää. Että mä muistan, että Tepsis pelasi jonkin verran ja vissiin HPK:ssakin, mutta vaikea sanoa. Kyllä mä luulen, että tontoisille kavereille paikka löytyy, mutta ehkä ensi kaudella. Okei, ja sitten seuraamaan ensimmäistä erää ja sen jälkeen tullaan sitten tänne tauolle, jotenka nyt mennään hetkeksi muualle ja sen jälkeen takaisin Turkuun.
Täällä urheilukanava Kupittaan jäähalli. Tervetuloa hyvät katsojat mukaan Mestiksen kärkipään kamppailuun, jossa kotijoukkue Tuto uudistetussa Kupittaan hallissaan isännöi Jukureita vastaan. Jukureiden maalilla aloittaa tänään Ari Reunanen, joka on pelannut jo 3-0 peliä tällä kaudella. Jukureiden ykköskentällistä johtaa Pistepörssin kolmonen eli Petri Lehtonen. Hänellä laitureina Tuomas Tikkanen sekä Antti Laakso, pakkiparina Lauri Kinos, Simo Mälkiä. Kakkoskentällistä johtaa 20 maalin mies Ossi Pellinen. Kaksi ruotsalaispeluria löytyy myöskin kentällisestä, Andreas Sundin sekä uusi mies Patrick Bärjelm. Muut ketjulenkit ovat Timo Kuuluvainen sekä Kai Öberi. Kolmoskentällinen Tuomo Jormakka, Turo Asplund ja Tomi Lindfors. Pakkiparina Tuomo Kortelainen ja Ilkka Kallioinen. Neljä täyttä kenttää, Tero Kettunen, Janne Jaakkola, Anssi Laitinen. Pakkiparina Eero Hyvärinen sekä Esa Hämäläinen. Lasse Kanerva ja Jesse Kiukas ovat loukkaantumisten vuoksi sivussa. Kotijoukkueen maalissa aloittaa Juha Kuokkanen. Hänellä peräti 5-0 peliä tällä kaudella. Itse oikeutetusti Tero Forssell johtaa ykköskentällistä ja laiturit yrittävät mättää maaleja vieressä. Atte Saunamäki, Jouni Virpio, pakkiparina Kai Syväsalmi, Pasi Järvinen. Kakkoskentällistä johtaa Tapio Laakso, Timo Salo, Aki Keinänen, laiturit, Fredrik Vara, Matti Kesseli ovat puolustajat. Kolmoskentällinen Lehtisalo, Kesti Naurova, pakkiparina Pelkonen sekä Jortikka. Ja vielä neloskentällinen Tomi Vilppu, Tobias Kauppinen, Anton Kokkonen, pakkiparina Henri Palmrud sekä Juha-Matti Hietämäki. Ottelun päätuomarina toimii Mika Lindholm, linjatuomareina Antti Lajunen sekä Juha Suoraniemi. Ottelu pääsee käyntiin ja valkoissa kotiasussaan pelaava Tuto voittaa ensimmäisen aloituksen. Kiekko Kuokkasen maalin taakse Syväsalmelle, Laakso karvauspuuhissa. Syväsalmi saa avattua Saunamäelle ja Atte Saunamäki pistää kiekon ristikulmaan. Virpio ja Forssell tulossa perään. Kinos ottaa taklauksella Virpion irti kiekosta. Saunamäki maalin taakse ja siellä jälleen Virpio. Virpio hakee B-pisteeltä. Hyvä poikittaisi syöttää ylösnousevalle Pasi Järviselle, joka hukkaa nyt kiekon jaloistaan keskialueen puolelle. Pablo Järvisellä kaksi Mestiksen mestaruutta tämän päivän vastustajan Jukureiden rivistöstä. Molemmat joukkueet vaihtavat pikkuhiljaa kakkoskentällisiä jäälle. Järvisen hyvä avaus pystyyn Kalpa kasvatti Aki Keinäselle. Keinänen yrittää päästä ruotsalaispuolustaja Bärjelmin ohi. Apuja tulee sieltä Laaksolta. Laakso kaatuu pellisen käsittelyssä. Mitään väärää ei ole tilanteessa. Ja näin Ruotsin Allsvenskanista tullut Bärjelm avaa keskialueen puolelle. Hän pelasi eilen Forssaa vastaan ensimmäisen mestisottelunsa. Jukurita voitti ottelun lukemin 5-0 ja sitä edellinen kotiottelu Mestiksen ennätys. Lukemaan 14-5 voitto Salamoista. Näin tulee Naurove ensimmäisen tilanteeseen. Laukauksen kuitenkin Kallioinen peittää ja Jukurit pääsee purkamaan keskialueelle. Mikko Jortikka, myös jatkosopimuksen Tuton kanssa tehnyt pelaaja, myös Tero Forssell ja Pasi Järvinen ennen kaikkea jatkavat ensi kaudellakin Tuton joukkueessa. Eli joukkueen rakentaminen on, voidaan sanoa, tässä vaiheessa erinomaisella mallilla, kun Lindfors pelaa oikean laitaan Jormakalle. Jormakka vielä päätyy Lindforsille uudestaan. Ketjun sentterinä toimii Turo Asplund, viime kauden A-nuorten pudotuspelejen MVP-pelaaja. Jormakka pääsee ampumaan tutomailoja välissä ja näin pelataan miltei 2 minuuttia ennen ensimmäistä pelikatkoa. Selostamassa kommentaattorina tänään Niko Marttila. Niko veikkasi tuolla alkustudiossa, että Tuto tekee maalin ensimmäiseen 4 minuuttiin. Vielä tässä tietysti aikaa, mutta missä maali puuttuu vielä? No, peli on lähtenyt kyllä ihan vauhdikkaasti liikkeelle ja molemmat joukkueet on ihan rohkeasti lähtenyt pelaamaan, että kyllä mä odotan, että kohta heiluu. Toivotaan näin. Tuto aloittaja vaihdetaan pois. Tobias Kauppinen
Ja siihen tilalle aloituksen tulee vääntämään Anton Kokkonen, vasta 17-vuotias peluri, joka on ollut nuoresta ajastaan huolimatta Mestiksessä jo hyvä maalintekijä. Nyt saa Jukurit hieman pyöritystä neloskentällisellä. Tero Kettunen taistelee siellä maalin kulmilla. Näin pääsee Juha-Matti Hietämäki, toinen Tuton S:ssä apu puolittaiseen purkuun. Edelleen Jukureiden neloskentällinen pyörittää Anssi Laitisen paikka, ja siinä on lähellä Anssi Laitisen uran ensimmäinen Mestismaali, mutta ei vielä onnistu. Laitinen pelaa tällä kaudella 18 otteluaan Jukureiden rivistössä, ja viime kaudella pelejä kertyi pari vähemmän, ja ei sinä paljon tutopuolustajia lähimainkaan näkynyt edellisessä tilanteessa. Näin ykköskentälliset jälleen ja meidän taistelupari Forsen Lehtonen edelleen heistä voitte lyödä livevetoa. Livevedosta ohjeita löytyy sivulta 776. Siellä kysellään, että kumpi näistä herroista tekee ensimmäisenä tehopisteen tänään. Nyt yrittämässä Forssell. Irpio pääsee vielä maalin edestä ohjaamaan kinoksen estelystä huolimatta. Siellä Jouni Virpio, joka on tehnyt Forssellin rinnalla loistavat tehot, pelaa ensimmäistä kauttaan Mestiksessä. 35 tehopistettä Virpiölle jo kasassa ja ennen kaikkea näistä maaleja 16. Forsselit jäävät edelleen jäälle. Reijo Ruotsalainen puolestaan vaihtaa kakkoskentällisen Ossi Pellisen johdolla. Pellinen kuitenkin vaihdetaan aloituksesta pois ja tilalle tulee ruotsalainen Alexander Sundin. Pasi Järvinen lataa viivalta. Tavoittelee varmaankin päädyn kautta siinä Forsselin ja maalin edestä. Oli aivan sen näköinen heitto. Kyllä näin oli. Syväsalmi heittää ristikulmaan Bärjelm. Pistää kiekon ränniin ja näin pelivälinen lipututo päätyä kohti, pitkää kiekkoa ei tule. Timo Kuuluvainen lähtee karvauspuuhin, Syväsalmen nopea purku tulee kuitenkin keskialueelle, josta Forssell lyö kiekon päätyyn. Ari Reunanen pysäyttää puolustukseen Kortelaiselle, Kortelainen ränniä pitkin puolestaan Andreas Sundinille. Sitten Aki Keinänen pelamaalin eteen, Reunanen on kuitenkin valppaana, saa mailansa väliin tilanteeseen ja näin Jukuri purku lähtee keskialueelle. Fredrik Vara pelaa loukkaantumisen jälkeen ensimmäistä ottelua vasta tällä kaudella, avaa keskialueelle ja sieltä lähtee Matti Kesselin laukaus kaukaa. Ari Reunanen kuitenkin nappaa kiekon hyppysinsä. Reunanen toimi viime kaudella Jokipoikien ykkösvahtina. Hän on kuitenkin turkulaisille tuttu mies, TPS:n juniorikoulun käynyt pelaaja. Ja myöskin Tutosta muutamalta kaudelta muutamia pelejä Reunasella on myöskin kokemusta. Eli hänellä täällä Kupittaalla todellinen näytön paikka. Asplund voittaa puolustuspään aloituksen. Jukurin puolustus vedetään nuriin ja näin pääsee Alexander Naurov kiekkoon. Venäläispeluurilta kiekko karkaa Jari Kestille. Kesti jättää taaksepäin jälleen Nauroville. Asplund yrittää ahdistaa. Naurov sitten Kesti takaa. Päätä pidempi mies Kortelainen on vastassa. Kesti jättö Nauroville ja hyvin toimii tämä kaksikon kulmapeli. Ja sieltä vielä päästään maalintekopaikkaan. Naurovin kääntö sinne maalin eteen on nousemassa tutopelaajista Kesti, mutta ei aivan tavoita kiekkoa. Hyvärinen katkoo. Eero Hyvärisen avaus keskialueelle. Siellä on kuitenkin tutopelaajat välissä. Anton Kokkosen päätyyn heitto onnistuu vain puolittain. Ei onnistu myöskään Jaakkola täysin tilanteessa. Jortikka kiekko ränniin, Vilppu Hämäläinen tulevat sieltä vastaan ja heidän jaloista kiekko keskialueen puolelle Kettuselle. Vilppu ja Kokkonen tuovat kiekon alueelle sisään, siellä on kuitenkin Hyvärinen vastassa. Ja sitten keskialueella Henri Palmroot, vielä viime kaudellakin TPS:ssä täyden kauden liigaa pelannut pelaaja, pistää kiekon päätyyn ja saa sen jälkeen kovan ja puhtaan taklauksen Esa Hämäläiseltä. Palmroot kaatuu, Hyvärinen. Hyvärisen syötön katkoo Forssell, lähettää toiselle puolelle, mutta sieltä on nelosketjun laituri Vilppu lähdössä suoraan vaihtoaitioon. Hietamäki, Palmroot. Palmroot kiekko ränniin ja Reunanen pysäyttää. Sama ränniä myöten suoraan Forssellille. Maalin edessä parikin valkopaitaa, mutta aivan Saunamäen lapaan ei tämä Forssellin syöttö tule. Näin puolestaan Jukureiden paras pistemies Petri Lehtonen. Lehtonen pääsee ampumaan. On kovin yksin tilanteessa ja siellä vanhat kaverukset, joista Pasi Järvinen 170 senttimetrin varrella ottaa muutaman sentin pidempää Lehtosta hyvällä taklauksella poissa kiekosta. Ja kun tuossa alkustudiossa Grenoblen joukkueesta, ranskalaisjoukkueesta puhuttiin siellä enemmänkin, niin kerrottakoon muuten, että se kävi näin päin, että ensimmäisellä kaudella 2003-2004 Tero Forssell kävi siellä ensin pelaamassa ja seuraavalla kaudella lähti sitten hänen tämän päivän taistelijapari tässä Petri Lehtonen lähti sinne ja tämä herra oli mukana, joka taklasi, eli Pasi Järvinen. Jos on aivan väärin muistan, niin Lehtonen ja Järvinen molemmat lähtivät Grenobleen ja pelasivatkin se koko kauden siellä.
Kino, kova taklaus Matti Kesseli taklauksen kohteena. Nyt tulee hyvä karvaus. Tutolta Timo Salo nappaa kiekon. Ja kovia taklauksia nähdään nyt enemmänkin, mutta se on mikä tärkeintä, että taklaukset ovat puhtaita. Kino sutii viivaa Kesselille. Kesselin hyvä heitto sinne takatolppaa kohti. Salo ei pääse kuitenkaan jatkamaan. Tuomas Tikkanen kärkkymässä keskialueella. Kiekko lipuu aina Kuokkaselle saakka. Ja Saipa kasvatti ja purkaa punaviivalle, josta Ossi Pellinen lyö jälleen kiekon päätyyn. Ja Tuto on samalla pikkuhiljaa vaihtamassa kolmosviisikkoa jäälle, jossa sentterinä ikänestori 35-vuotias Jari Kesti. Siellä puolestaan esittelee mailatekniikkaansa venäläispeluri Naurov. Puolustus saa vielä kiekon ränniin. Siellä on kuitenkin Kai Öberg vastassa. Sundin tulee tilanteeseen taakse, jättö kuitenkin suoraan Kestin lapaan. Jari Kesti, joka teki aikanaan Norjan kakkosdivarissa Stavangerin joukkueessa puolen kauden aikana 226 tehopistettä. 21 ottelussa, niin on se sarja nyt mikä tahansa, niin on noin sellaisia määriä, joita kelpaa kuulutella. Se on huikea määrä kyllä. Kestillä on taitoa ja älyä kuitenkin niin kuin tähänkin sarjaan vieläkin. Et tässä nyt tämä peli on lähtenyt sillä lailla nyt menee, että Tuto on saanut pikkusen nyt otetta tähän peliin ja saanut luotua kulmapelin kautta tässä muutaman vaarallisen paikan, mutta vielä ei ole heilahtanut. Näin, kiekko lipuu, Tuto päätyy ja Turo Asplund, Topias Kauppinen sinne perään. Kauppinen hoitaa kiekon puolustukseen ja Palmrutin purku tulee siitä Vilpun jaloista keskialueelle. Jukurit käynnistää kuitenkin uuden hyökkäyksen Asplundin voimin. Asplundin poikittaisyöttö ja kiekko pomppaa Jormakalle. Mutta Kuokkanen kestää. Ja Tuto purku ja nyt olisi ylivoimahyökkäyksen paikkaa. Mutta vähän onnellakin kiekko tulee suoraan ainoa puolustaja Kallioista kohti. Ja näin Jukurit selviää säikähdyksellä. Palmrut. Virpiö jatkaa kiekon päätyyn. Tero Kettunen saa Forsselin kimppuunsa. Kettuselta kiekko on karate ja pomppi ilkeästi maalin eteen. Korttelainen käsineen välissä. Viime kaudella vielä hokissa pelannut puolustaja purkaa rännin kautta Tuto päätyyn. Pablo Järvinen. Oman maalin edustalta lähtee aika rohkea poikittaisyöttö, mutta ei ihmekään, että näillä herroilla itseluottamus on kunnossa. Tuton ykköskentällisestä jo löytyy Mestiksen pistepörssin kärkinimi sekä puolustajien pistepörssin kaksi tehokkaita pelaajaa, eli pakkipari Lasi Järvinen ja Kai Syväsalmi. Ja Järvisen osakkeita ennen kaikkea nostaa se, että hän ei ole pelannut 30 peliäkään tällä kaudella ja silti yli piste per pelitahtia. Järvinen hän tuli kesken kauden mukaan Tutoleiriin. Taisi golfailla tuossa alkuvuoden. Näköjään kannattaa myöskin sellainen valmistautuminen. Joo, näin teki. Että se on aika mielenkiintoinen sarjaan tulo Pasilla. Että hän harjoitteli Riihimäen nikkarien kanssa 3 kertaa viikossa kuukauden ennen kuin tuli Tutoon ja on löytänyt heti hyvän pelirytmin. Että Pasihan on taitava, kiekollinen pelaaja, just mitä Tuto haki tuohon ylivoimaan. Ja Pasi on onnistunut oikein hyvin. 25 ottelua, 32 tehopistettä ovat uskomattomat määrät kyllä, mutta täytyy muistaa, että Järvinen teki aikanaan jo molemmilla Jukureiden mestaruuskausilla noin 30 pistettä ja on pelaaja, josta Mestisväki varmasti joka hallissa kyllä tykkää ja hänen peliään on ilo seurata. Siellä on nyt Tuton kakkoskentällinen yrittämässä pahan tekoa, ei kuitenkaan onnistu. Laakso saa pistettyä vielä kiekkoa päätynä, hakee näin vaihtoaikaa Tutolle. Lehtosen avaus punaviivalle. Kesti jättää rännistä ja Juho Lehtisalolle Öberg. Tulee kuitenkin hyvin jälleen tukkimaan ränniä ja nyt lähtee Tutolta purku Bergelm. Hänen purkku punaviivaan, siellä on Kesti vastassa ja näin Kesti vähän verkkaisesti alueelle sisään ja Ossi Pellinen saa huidattua kiekon Tutoa alueelle saakka. Matti Pelkonen kiekko ränniin, Kallioinen syöttää nyt suoraan Nauroville. Naurovi löytää Kestin keskeltä, mitä tekee Kesti vastassa? Bergelm ja Naurov paikassa, eikö mene maaliin? Jopa oli upea paikka ja siinä kyllä Kesti ja Naurov rakentavat kahdestaan tämän paikan. Pelaavat ensimmäistä peliä, mutta onpa melkoinen tutkopari löytynyt, nimittäin heillä toimii jo kulmapeli ja sitten tällaisen paikan saavat vielä rakennettua keskialueelta ja siinä kyllä Jukureiden uutta ruotsalaispuolustajakin vietiin aika lailla kahville. Että tässä vähän toi Naurovin vartija vähän epäonnistui omassa tehtävässä, että tuo tuli irtokiekko tohon noin ja se pääsi silti, vaikka se oli ihan miehessä kiinni ja seurasi sitä koko ajan, mutta päästi silti hänet ampumaan. Että
vähän nukahti siinä. Ja tästä venäläispeluri Naurovin liikkeestä hän on paljon puhuttu hänen urallaan enemmänkin, että puukki kulkee, näytti se tuossakin kulkevan, koska aika lailla seisovilta jaloin hän poikittaisyötön punaviivalla antoi Kestille ja oli kuitenkin maalin edessä itse ensimmäisenä irtokiekossa. Syväsalmi pistää kiekon päätyyn, Reunanen rauhallisesti ränniä myöten Tomi Lindforsille. Syväsalmi pääsee ampumaan, Forssell suojineen välissä, Kortelainen, Jormakka avaa keskialueelle, Lindfors oikealta sisään, Syväsalmi vastassa, Lindfors kääntää ja siellä oli takatolpalla vapaa mies, ensimmäinen jäähy tulossa, se on tulossa Tutolle, kun Esa Hämäläinen ampuu, Järvinen pääsee kiekkoon kiinni. Ja näin ensimmäinen jäähy ja ennen kaikkea tilastomerkintäkin tähän peliin, kun Kai Syväsalmi komennetaan jäähyaitioon ja jäähyn syy on kiinni pitäminen. Jukureille siis ensimmäinen ylivoimamahdollisuus ja ylivoimaa tulee pelaamaan totuttu ykköskentällinen, jossa on kyllä melkoinen viiva pelote, eli Lauri Kinos, Jukureiden puolustaja numero 6. Hän on tehnyt kovan maalimäärän tällä kaudella, yhteensä 14 maalia ja tällään jälleen. Ja se tiedetään, että Kinoksella kyllä hirveä pyssy on. Tällä kertaa ei tuota ainakaan vielä tulosta. Ehkä vähän hätäinen ratkaisu häneltä, että siinä ei ollut maski ei ollut vielä kerinyt tuohon maalin eteen. Tuossa ehkä vähän voinut rauhoittaa vielä tuossa viivalla ja käyttää täällä hyökkääjällä laidan vieressä. Kinoksella kuitenkin ylivoimalla tietysti itseluottamus on kunnossa. Kunnossa hän on nimittäin tehnyt koko sarjassa eniten ylivoimamaaleja. 2 maalia täysin kentällisin ja peräti 12 ylivoimalla. Kertoo kyllä siitä, että Kinoksella pyssy on kohdillaan ja nyt hän syöttää hyvän syötön keskelle. Laatso ei saa kuitenkaan kunnolla kiekkoa haltuunsa. Näin Mälkiä pelaa viereen ja kuvio kunnossa Tikkanen. Tilppu pääsee hetkeksi ainakin mailoineen väliin. Kiekko jää vielä Jukureille. Laakso ja Tikkanen tekevät kovasti töitä, mutta näin pääsee Anton Kokkonen häkkipää purkamaan. Hän on vasta B-juniori-ikäinen pelaaja. Kinos polkee kiekon perään ja Laakso kääntyy vaihtoon. Jukurit vaihtaa kakkoskentällistä jälleen. 10 Sundin, 29 Pellinen, 16 Kuuluvainen. Puolustukseen tulee 7 Öperiskä kiekossa oleva 28 Bärjelm. Näin tulee näppärästi Kuuluvainen kuin Pellinen ja tarjoilee Öberin paikkaa, mutta jopa tulee Kuokkaselta loistava torjunta. Vai Öberi pääsee, tässä nähdään Pellisen esityö. Siinä ei paljon kuviota jäädä hautomaan, vaan suoraan hyökkäyksen paikka on, mutta Öberi ei tee maalia tilanteesta. Oli hieno torjunta. Todella hieno suoritus Pelliseltä, että ensinnäkin tuo tilanne oli jo hyvin tuo sisäänvienti viety Pelliselle täyteen vauhtiin tuonne laitaan kiekko ja rohkeasti tuli sieltä ja näki hienosti, vaikka se ehkä pikkusen tuurilla tulikin läpi, mutta näki hienosti toiseen aaltoon nousevan pakin, josta olisi pitänyt tehdä ehdottomasti maali. Kyllä, Bärjelm. Vielä on 40 sekuntia Jukurin ylivoimaa jäljellä. Kesseli purkaa suoraan Öberille viivalle ja Öberi tykittää. Nyt pääsee Kesseli vähän sutimaan kiekkoa kulmaukseen. Siellä Pellinen. Pellisen hyvä puolenvaihto. Bärjelm ampuu päin Forsselia. Kuten huomataan, niin Forssell saa paljon peliaikaa myöskin sitten alivoimalla. Ja nyt pääsee Tuto purkamaan. 20 sekuntia Jukuri YV tänään jäljellä. Molemmat joukkueet vaihtavat. Jukureilta tulee Asplundin kolmoskentällinen sisään, Lindfors ja Jormakka laidoilla. Kallioinen on menettää Laaksolle maalin takana. Laakso tekee aktiivista karvauspuuhaa ja kaatuilee siinä, kun Reunanen ottaa maalivahti pienen kontaktin. Ei jäähyä kumpaankaan suuntaan, joukkuet ovat täysilukuisia. Syväsalmi hyppää kaukaloon, Lindfors. Pääsee irtokiekkoon hyökkäyskulmassa ensimmäisenä kiinni. Hyvä kääntö Jormakalle ja Jormakka kilauttaa. Nyt kilisee tolpassa ja sitten tulee vielä uusi paikka maalin eteen, mutta Kuokkanen selviää. Kilahdus kuului, mutta maalin sivuraudassa kävi. Tässä vaiheessa käymme mainoskatkolla. Tervetuloa takaisin Kupittaalle. 11.28 ensimmäistä erää pelattu, tilanne edelleen 0-0. Jukurit pääsi ensimmäiseen ylivoimapeliin, mutta ei onnistunut maalinteossa. Nyt tulee kuitenkin paikka ja laukaus lähtee puolustaja Eero Hyväriseltä. Menee kuitenkin päätyplekseihin. Sitten Hämäläinen Jaakkola.
Kesti pääsee purkamaan, Lehtisalo lähtee vielä kiekon perään ja Hämäläinen kartaa vähän väärästä kohtaa tuossa vai mitä sanoo entinen puolustaja Niko Marttila, nimittäin siinä meinasi Lehtisalo päästä vielä kuitenkin kiekkoon kiinni. Joo, siinä oli vähän, en tiedä mikä katkos tuli siinä, että lähti väärältä puolelta niin kuin kiekkoon. Ja jälleen äsken nähtiin osoitus Jari Kestin ja Alexander Naurovin yhteistyöstä. Aika kummallista, että voin väittää, että kumpikaan ei ole koskaan toisiaan livenä nähnyt. Ja nyt tässä tietysti vähän ennen peliä muutama sana vaihdettu tietysti. Mutta nämä herrat ovat olleet jo tässä vaiheessa aivan melkoinen tutkapari. No eilen harjoituksessa varmaan nähnyt kuitenkin, mutta Naurov on tullut erittäin pirteästi ja halukkaasti niin kuin pitkältä tauolta tähän pelin mukaan ja hyvällä liikkeellä, niin on erittäin vaarallinen tuolla maalin edessä vastustajan päädyssä. Mutta siellä tuto vaarallisin mies on jälleen yrittämässä maalintekoa, eli Tero Forssell. Ensin hän voittaa hyökkäyspäässä aloituksen ja nyt muuten reagoi Reijo Ruotsalainen heti Jukureiden ykköskentällisen aloitustappioon, että vaihtaa sinne seuraavan kentällisen. Ja kolmonen nyt Turo Asplundin aloitustaitoihin luottaa Reksa Ruotsalainen, Pasi Parvianen kaparivaljakko. Ja mikä on luottaessa, kun Asplund vääntää Forssellilta aloituksen? Nimittäin äsken tuli Forssellin hyökkäyspään aloitusvuoton jälkeen kaksikin vaarallista tekopaikkaa heti putkeen. Jormakan lähti viereen, Kortelainen. Pääsee Forssell katkomaan. Kortelaisen suojuksen välissä syvä Salmi. Asplund. Jormakka keskelle. Lindfors menee heittämällä Järvisen ohi, mutta ei pääse kokeilemaan maalintekoa. Syvä Salmi ja hyökkäys sinisellä. On kyttäämässä Virpiö. On kuitenkin paitsion puolella tilanteessa ja näin tulee pelikatko. Siellä kuvissa on Tuton Timo Salo, joka hän on tehnyt 14 maalia tällä kaudella. Toissa kauden Mestiksen vuoden tulokas Tuton pelaaja numero 16 Timo Salo. Tuossa äskeisessä tilanteessa pikkusen toi Tuton ykkösketjun hyökkäjät karkas liian aikaisin tonne ylös tänne siniviivalle, kun oli pakki tuolla kämmen tai rystypuolessa kiekkoon ja sillä oli vaikea niin kuin avata sitä peliä. Sitten jäi katkes tuohon keskialueelle se kiekko ja Tuto hyökkää, että oli tavallaan niin kuin väärällä puolella peliä ja siitä tuli vaarallinen vastahyökkäys Jukureille. Meille se käy, että hinkua on näin suuresti hyökkäyspelaamiseen. Kyllä. Mutta maali ei vielä ole nähty. Hyvän näköistä kiekkoilua kuitenkin. Lehtonen viereen Tikkaselle. Tikkanen vaihtaa puolta Laaksolle. Laakso maalin eteen Lehtoselle. Kuokkanen kuitenkin torjuu tilanteen. Hyvän näköinen hyökkäys kuitenkin täältä kentälliseltä. Petri Lehtonen ja Antti Laakso, kuten vuosien varrella ollaan moneen kertaan kuultu, niin molemmat forssalaiskasvattajia melkein koko uransa pelaajat ovat pelanneet yhdessä aivan paria kautta lukuun ottamatta. Joo, meiltä juniorivuosilta saakka. Siinä oli nopea pelin kääntö ja heti tuli vaarallinen tilanne tuohon Tuton maalille. Ja tänäänhän Tuomas Tikkanen pelaa jälleen tässä Lehtosen ja Laakson kanssa. Lasse Kanervahan on loukkaantumisen vuoksi sivussa tästä ottelusta. Jukureiden rivistöstä sivussa myöskin Jesse Kiukas loukkaantumisen vuoksi. Pellinen tila on kuitenkin ahdas. Salo pääsee purkamaan. Bärjelm. Näin ohjaa toinen ruotsalaispeluri Sundin. Kiekkoa päätyyn. Kesseli puolen vaihto Fredrik Varalle. Vara saa kuuluvaiselta taklauksen. Ja Laakso lyö kiekkoa väljemmille vesille. Jälleen Bärjelm. Tuto vaihtaa samalla kolmoskenttiä jäälle. Kyllä Naurov, joka menee sinne karvauspuihin, on ollut näkyvä pelaaja tässä alussa. Ja jälleen käy sieltä vääntämässä kiekon. Nyt tulee Kallioselle kiekon menetys. Se Lehtisalo. Lehtisalon kääntö. Reunanen, onko kiekko maalissa? Ei ole. Nyt ei tiedä Reunanenkaan, että onko se längissä vai missä. Ja kaikki lähtee Naurovin hyvästä karvauksesta. Kyllä. Hän on, niin kuin äsken todettiin, niin hyvällä liikkeellä ja tuollaisella halukkaalla pelaamisella niin tuonut tähän peliin paljon ja Tuton peliin paljon lisää, että oikein hyvä alku häneltä. Naurovhan on Sissä tällä kaudella 11 peliä pelannut, niissä kaksi syöttöpistettä, mutta loukkaantuminen on pilannut oikeastaan hänen koko kauden. Ja äsken hidastusta vaan kertoi, että Reunasen längistä kiekko sen sivuverkkoihin meni. Ja Nauron pyörittää jälleen. Kortelainen yrittää vähän taklata häntä. Kesti pääsee kääntämään ja Reunanen jälleen vaikeuksissa.
Opa, hienon näköistä peliä kyllä tätä kolmikolta Lehtisalo, Kesti sekä Nauro. Siinä kuvissa on juuri Jari Kesti, joka siis silloin kakkosdivarissa Stavangerissa teki 21 ottelussa 226 pistettä. Seuraavalla kaudella nousu divariin ja siellä 150 pistettä. Ja vielähän Norjan pääsarjassakin Kesti teki aivan huimia tehoja. Oli aikanaan öljyseura Stavanger Oilersin ensimmäinen ulkomaalaispelaaja. Laakso kuljettaa kiekon alueelle sisään ja nyt menee takkatolpalle Lehtonen. Ja tämä parivaljakko jälleen löytää hyvin toisensa. Tikkanen. Jukureinen ykkönen alkaa saamaan hyvin pelijuonesta kiinni. Laakso nyt pääsee Forssell katkomaan, kääntää selän takaa Saunamäelle. Virpiö menee keskeltä suoraviivaisesti luukkua kohti ja pääsee yrittämään viimeistelyä. Jälleen Virpiö on harhauttelu puuhissa. Vastassa siellä Mälkiä. Forssell tulee apuihin. Tikkanen yrittää saada Forsselia kuriin ja onnistuukin. Näin pääsee Jukurit purkamaan ja pitkäksi kiekko lipuu. Siellä kuvissa Kai Syväsalmi, joka on tehnyt tällä kaudella huimat pisteet tässä Forsselin kentän takana. 14 plus 16. Hän pelaa viidettä kauttaan edustusjoukkuessa ja on tehnyt tällä kaudella koko uran mestispisteistä aivan reilusti yli puolet. Joo, hän on erittäin tuommoinen taitava ja liikkuva puolustaja ja omaa hyvän laukauksen, niin pelaa ihan hyvässä, kentällisessä vielä, niin siinä on hyvin saanut tehoja aikaan. Hämäläinen antaa kiekon viereen Jaakkolalle, sitten Laitinen vetopaikassa yrittää vielä tarjolla takatolpalle Kettuselle. Kettunen nyt kiekkoon, eli takatolpalla äsken oli Jaakkola, nyt Jaakkola kiekossa, lähtee kiertämään maalia. Kääntää vielä siitä kämmenelle Laitinen, saa sudittua viivaan, Hyvärinen ampuu, kiekko jää pomppimaan. Vilppu pääsee nyt väliin, nelosketjujen taistelua ja tämä kentällisten vaihto on tällä hetkellä menossa Jukureiden nimi, kun Esa Hämäläiset jo toinen hyvä raju taklaus tässä ottelussa Vilppu kohteena. Nyt pääsee ampumaan Alexander Naurov, Matti Pelkonen viereen Jortikalle ja Jortikka lähettää kiekon ränniin. Linjatuomarin käsi on kuitenkin pystyssä ja paitsi on vihellys katkaisee pelin. Molemmat joukkueet ovat liikkuneet mielestäni tänään erittäin. Joo, ihan hyvä pirteen ottelun alku molemmilta. Ja tuossa oli äsken Laitiselta hieno oivallus, mutta ei mennyt ihan perille. Että älykkäästi yritti vielä syöttää ja siitä olisi kaveri päässyt vetää tyhjiin. Että tässä oikeastaan nämä tilanteet molemmille joukkueille on toistaiseksi tullut sillä lailla, että omassa päässä niin noin kaksin kamppailut on niin kuin periaatteessa puolustaa, että aika monta kertaa hävinnyt ja sitten sieltä on tullut noita kulmanousuja. Että. Ja nyt Sundin hankkii jäähyn Tutolle ja Naurova passitetaan jäähyaition ajassa 16.20. Naurov jää sitten vielä katselemaan, että vieläkö kerkeisi karata täältä pois, tuomari huomaamatta, mutta eipä aivan. Siinä Sundinin hyvä karvaus punaviivalla ja suoraviivaisen kiekon ylöstuonnin vuoksi saa koukkaamisesta hankittua Nauroville jäähyn. Ja toinen Jukureiden ylivoima, kakkoskentällinen sitä pelaamassa. Pellinen saa kiekossa maalin takana, Kuuluvainen on maskimiehenä, Öberi. Kuuluvainen ajaa nyt Syväsalmen kanssa kiekon kimppuun, Sundin tulee takaa, Syväsalmi taklaa, Kuuluvainen hetkeksi ainakin kiekkoon ja nyt Tutto pääsee purkamaan ja pääseekö ylivoimahyökkäykseen, ei aivan riitä Forssellin vauhti tässä tilanteessa, vaan Pärjelm lukee peliin oikein Jukuripuolustuksessa, Lehtonen nopeasti Jukurit vaihtamassa ykkösviisikkoa kentälle, Lehtonen heittää päätyyn, mutta muut painelevat vaihtoon, näin saa rauhassa Pablo Järvinen ottaa kiekon. Ja vielä nätisti siinä Salo ohjaa hyökkäys siniseltä kiekkoa päätyyn. Lauri Kinos huikeat 12 ylivoimamaalia tällä kaudella. Lasse Kanerva tänä loukkaantuneena oleva pelaaja on tehnyt 9 YV-maalia. Petri Lehtonen ja Ossi Pellinen 6 ylivoimalla. Lehtoselle kiekon menetys. Uusi yritys tulee, mutta nyt kiekko polttelee vähän lavassa. Laakso tulee takaa, mutta ei Jukurit saa mitään valmista. Kesselin purkku Kinokselle saakka. Mälkiä. Mälkiälämää kiekon ränniin. Toiselta puolelta tulee Tikkanen vastaan. Kiekko kuitenkin karkaa. Tulee Mälkiälle viivaan. Mälkiä päättää nyt ampua. Ehkä viisas ratkaisu, että nyt saa kuitenkin Jukurit rauhoitettua tuon tilanteen. Kaivettua uuden viisikon jäälle. Nimittäin nyt oli vähän tukkoista kahden ensimmäisen ylivoimakentällisen pelaaminen.
vähän on ollut sisäänviennissä nyt Jukureilla vaikeuksia. Ne on törmännyt vähän tuohon linjaan ja sitten tulee vähän vääränaikaisia päätyy heittoon. Ne on Tuton niin kuin päässyt kiinni ja sitä kautta purkamaan. Tuto voittaa oman pään aloituksen kestinvoimin ja pääsee Matti Pelkonen purkamaan. Jukurit on vaihtanut kolmoskentälle sen jäälle. Asplund, Jormakka, Lindfors puolustuksessa Kortelainen sekä Kallioinen, joka juuri kiekossa. Pomppiva syöttö valuu Tuto päätyyn. Lindfors saa kiekon uudestaan itselleen, sitten Jormakka, viivalla Kallioinen, Lindfors. Ja kyllä antaa koko ajan Tuto, kun vain mahdollisuutta on, niin parillakin pelaajalla kiekolliselle painetta alivoimalla. Ja näinkö tämä tuottaa tulosta? Näissä aina tietysti alivoimatilanteessa vaaran paikkoja on, mutta rohkeaa aktiivista alivoimapeliä Tutolta ja se puree tässä kohtaa. Kyllä, yhtään ei anneta kiekolliselle rauhaa, että on hyvin, hyvin tehty kotiläksyt ja opiskeltu toi Jukureiden ylivoima kanssa. Oikea-aikaista hyvää painetta. Näin on molemmat joukkueet täysin lukuiset. Jukurit vielä painostaa. Jormakka saa Syväsalmen kimppuunsa. Molemmat käyvät veljellisesti välillä polvillaan ja taistelu jatkuu. Nyt on vähän pitkä vaihto alla. Tässä Asplundin kentällisellä kiekko karkaa ja näin Lehtisalo tulee tuoreella jalalla tilanteeseen. Kesti on vieressä ja näin tulee Jukureille ensimmäinen rangaistus ja se tulee Kai Öbärille kiinni pitämisestä erään loppuun. 18.55 ajassa Jukurin puolustaja Öbäri jäähyistunnolle. Ehkä vähän tietyllä lailla kyseenalainen jäähy, niin kuin se Syväsalmen ensimmäinen jäähy kanssa, että pikkusen ottaa tuosta kiinni, mutta tietyllä tavalla niin kuin kaatui kuitenkin omia aikojaan. Mutta näihin on puututtu tällä kaudella ja se on hyvä, että kiinni pitämiset otetaan pois, mutta vähän herkästi tuli kuitenkin. Mutta tuleeko maaliton erä? Se jää nähtäväksi, kun Forsselin kentällinen ylivoimaa pyörittämään. Ja nyt voi olla Jukureilla vaaran paikka. Syväsalmi ja Virpio ovat siellä vääntämässä. Jaakkola pääsee purkuun. Kiekko keskialueelle. Järvinen Forsselle. Ja Forssell poikittais syöttö. Virpio, Syväsalmi. Ja kiekko päätyy Saunamäelle. Kuvio on kunnossa. Virpio jättää siihen pelirakentajan paikalle. Ja Forssell saa nyt huseerataan, lähtee pistämään kiekkoa päätyyn ja Virpio mahittaa maalin eteen. Uudestaan kiekko jää vielä hetkeksi Tutolle, mutta sitten pääsee jälleen Tero Kettunen purkamaan. Forssell pistää kiekon päädykautta toiselle puolelle. Antti Laakso on kuitenkin hyvällä liikkeellä tilanteessa mukana. Ja sitten Lehtonen, Järvinen vielä taistelussa. Ja näin taitaa käydä, että maaliton erä on tulossa. Lehtonen heittää kiekon päättynä 10 sekuntia. Tutolla aikaa vielä tulla ylös. Mutta kun kiekkoa haudutaan maalin takana, niin vähän kiirus tässä Tutolle tulee. Ja kaukaa tulee syöttö keskialueelle. Näin Summeri soittaa. Ensimmäinen erä Turussa päättyy. Tasalukemiin 0-0. Niko Marttila, minkälainen ensimmäinen erä mielestäsi nähtiin? Ihan vauhdikas erä ja ei ihan oikeastaan huippupaikkoja ollut kummallakaan. Tuommoisia puolittaisia lukuun ottamatta ehkä sitä Öberin paikkaa, mikä tuli hyvin tuohon toiseen aaltoon. Että aika tarkkaakin tietyllä tavalla oli pelaaminen. Tuto kuitenkin mun mielestä niin oli pikkusen aktiivisempi ja sai parempia mylläköitä tonne, mutta muutaman kerran myös Jukurit niin kuin pääsi mukavasti niin kuin vastahyökkäyksillä iskeen. Ainoa mikä niin kuin Jukureiden pelistä pisti silmään, niin toi ylivoima ei oikein niin kuin toiminut. Että siihen tarvitsisi nyt niin kuin keksiä, siihen sisään vientiin pitäisi niin kuin jo ensin keksiä jotain uutta lääkettä. Että tietty kuvio, harjoiteltu kuvio varmaan niin kuin toimisi siinä. Menemme alas pelaaja haastatteluun. No niin, pikkasen apinaraivoa lisää, niin sen jälkeen tämä homma alkaa menemään, vai mitä tuo? Näin on, nyt on pussiala auki, että nyt seuraava erä isketään. Eli maaliton ensimmäinen erä. Tolppa oli lähin, mihin sait pikkumusta heitetyksi. No mä itse ainakaan nähnyt, että se osui tolppaan, mutta jos se osui, niin ihan hyvä. Entä mietteet muuten? Aikamoinen vauhti oli omassa. Joo, puolin toisin mentiin molemmin päihin aika kovaa, että ihan hyvä jääkiekko. Jalat nyt auki eilisestä pelistä ja pussimatkasta. Kyllä on. Asia selvä, päästään sun koppia ja me mennään mainoksi. Hyvä, kiitos.
Näin siis ensimmäinen erä pelattu ja maalit on 0-0 tällä hetkellä. Me olemme tämän Mestissarjan aikana seuranneet myöskin näitä uusia valmentajia, jotka ovat nimenomaan Mestiksessä valmentamassa tällä kaudella ensimmäistä kertaa. Ja seuraavaksi vuorossa sitten KV-valmentaja Ari Jortikka. Niin Ari, en malta olla kysymättä, että moni katsoja varmaan, kun näkee sun sukunimesi Jortikka, niin kysyy, että ollaanko sitä mitään sukua tälle toiselle kiekkovalmentajalle? Mä en oikein ole tarkka, mutta jostain Karjalasta on kai vanhemmat aikanaan lähtenyt. Niin. Eli väärän puun kautta. Niin joo. No. Sakkolasta just. Okei, jätetään se. Tampere on paikka, jossa valmennat KVO-joukkue. Onko se melkoisen paine, kun ajattelee, että täällä on Ilves ja Tappara myöskin, ja puhutaan todellisesta jääkiekon pyhätystä, missä on syntynyt koko laji? No ei mä tiedä mikä paine meillä on. Meillä on kumminkin yleisseuratausta tässä ja en mä tiedä, mä en sitä näe mikään paineena tässä. Liigajoukkueet on liigajoukkueet ja me ollaan nyt Mestiksessä ja toivottavasti ollaan vielä eteenpäinkin tästä. Niin ja mikä siinä? Miksei olisi? Se on ihan selvä asia, nimittäin kyllähän Tampereelle 3 joukkuetta mahtuu komiasti. Kun me yksi Mestikseen ja 2 liigaa. Niin on, tässä ennen ollut 3 liigassakin, että se ole sitä oltu samassa hallissakin vielä. Että. Niinhän ei siitä kauheasti ole aikaakaan ja mitalialle silloin myöskin KVlle tuli ihan mukavasti. Tästä tulee kaikkiaan 7 kappaletta historia-aikaa. No joo varmaan, mä en tarkkoja muista silloin. Että. Kun Tampereella haetaan pelaajia 3 joukkueeseen, nuo 2 sitten hommaavat niitä mistä hommaavat, mutta todennäköisesti kuitenkin niin sulle on sitten ensisijainen asia hoitaa niitä tamperelaisista. No joo, tähän on aika lailla tamperelainen joukkue, mikä meillä on ollut, että muutama pelaaja jostain muualta, mutta vanhoja, mulle tuttuja pelaajia suurin osa tässä. Että. Kerro pikkasen omaa taustaasi. No taustahan on KV ihan, mä oon pelannut junioriasta asti, pelasin liigaa 2 vuotta ja Mestistä oli sitten vielä Ilves KV-fuusion aikana ja sitä kautta sitten, olinko mä vuoden vai 2 sitten kokonaan pois, sitten mulla vanhempi poika pelaa ja tuli sitä mukaan se takaisin KV. Toimintaan, että juniorivalmentajasta olin sitten välillä 4 kautta Tappara junioripuolella. Tulin takaisin sitten Mestikseen. Ei se ollut Mestis silloin, se oli, oliko se nyt Suomi, ei se ollut Suomi-sarjakaan, mutta ykkösdivisioona silloin. Fatserin liigan jälkeen ja siinä meni se yksi kausi, pudottiin silloin, kun ne kavensi sitä ryhmää paljon ja Mestiksestä siitä divarista ja sen jälkeen oltiin sitten vielä 2 kautta, kun mä olin 2-3 kautta olin vielä sitten kakkosessa ja sitten tuossa Suomisarjan joukkueessa. Eli aika paljon tuossa vierisessä purossa Tampereella vettä virrannut noita vuosia aikana ja myöskin pelaajia on mennyt varmaan silmiesi edestä. Mitkä on siinä semmoiset mieluisemmat muistot noista pelaajista? No kyllähän niitä on tietysti herra Nieminen, tietysti Ville Nieminen niin, ja joo. Loistava semmoinen viharakkaussuhde siihen pelaajan aina ollut ja onhan sitten tietysti nyt nuorimmista, jotka tuli toi Kontiola aikanaan tuli silloin P-hän meille Seinäjoelta että. Ja paljon muita, Männikön Miikat ja Koskelat ja kyllä niitä aika paljon tässä on ollut. Onko sulla sellainen ihana tilanne, kun tulee semmoinen niin sanottu räiskyvä, ehkä joku käyttää ongelmallista pelaajaa ja kuitenkin yrittävää, tahtovaa pelaajaa, joka ei välttämättä ihan aina kuuntele valmentajan neuvoja, niin sen kanssa kun edetään eteenpäin? No kyllä mä oon tullut sillain toimeen, että pystynyt sitten tietysti jollain konstiosta aina vetää narua kireemmälle ja taas vähän löysää antaa, että sitä kautta sitten niin rakentanut sitä. Mikä on KV-pelaajien motiivi? Onko se rakkaus lajiin vai mahdollisesti jotain muuta? No kyllä se sitäkin varmaan on ja kumminkin mun mielestä hieno nousu karsimalla, ettei millään niin kuin mandaattipaikalla, että tullaan vaan, teillä on tässä paikka valmiina. Siinä mielessä ihan hieno juttu. Niin Ari, miten se sitten on? Joukkue vaiko johto asettanut seuralle tämän kauden tavoitteen? Kyllä me sillain päätti tuossa, että me pelataan niin kuin peli kerrallaan ja ei meillä ole niin kuin seuran puolta, meillä ei ole mitään. Sen isompaa tavoitetta, että sillä pyritään pelaamaan, että säilyttäisiin Mestispaikka tässä Tampereella. Ja hurtti huumori koko hommassa säilyisi. No se on se tärkein asia tällä kertaa meilläkin. Ei muuta kuin me jäädään pitämään peukkuja. Onko kuitenkin hiukan ajatuksena niitä playoff-paikkoja? No totta kai, jokainenhan sinne haluaa. Ethän sä näitä peliä haluaa hävitä. Että kyllähän jokainen haluaa voittaa jokaisen pelin, mitä sä tuut tänne pelaan. Että toivotaan vielä, että vielä kääntyy. Ei mitään, tässä on pitkä kevät edessä. Oikein paljon menestystä ja kiitos. Kiitoksia. Näin kun ruudusta äsken näkyy, niin 0-0 on tilanne siis Turussa tällä hetkellä ensimmäisen jälkeen.
Live-vedossa tahtoo sanoa sitä, että ne kolme kohdetta, jotka teille näytettiin, niin nämä kaksi niistä sitten laukesi, eli yksi on vielä auki. Eli nimenomaan puhutaan tuosta, kumpi tehän saa ensimmäisen tehopisteen, Forsse Lehtonen. Kumpikaan näin ei ole vielä tehnyt, joten sitä voidaan vielä ihan komeasti pelata. Niin, ensimmäinen erä on tällä hetkellä sitten pelattu, Osku. Kun ajatellaan tuota erää, niin mitkä on päällimmäiset mietteet? No, Tuto lähti peli mun mielestä ihan hyviä. Tuto mun mielestä tähän painostikin, mutta mikä tuo peli leimasi, että se oli aika fyysistä, siinä taklattiin, mutta aika huonoja syöttöjä. Mutta syötöt pitäisi saada paremmin lapaa, varsinkin ensimmäistä avausyötä, että saisi hyvin kontrolloituja hyökkäyksiä. Et se oli vähän ehkä kohelusta, mutta kova yritys oli ja tahtotaso oli hyvä ja paljon taklauksia. Et muutama ehkä vähän kysealainenkin laidan lähellä, aika raju taklaus. Ja lopuksi taas tuohon peliin ihan hyvin noin jukuritkin vielä mukaan. Kyllä se oli aika tasainen kaiken kaikkiaan. Jos sä katsot tätä ottelua, niin, tai yleensä katsot jääkiekkoa, niin millä silmällä? Olet pelannut valtavan määrän otteluja ympäri maailmaa nimenomaan puolustajana. Onko se pakin pelaaminen, jos sä kiinnität huomiota? No kyllä se on totta. Kyllä se luonnollisesti menee helposti, jos peli rupeaa vaan katsoa, eikä sen enempää ajattele, niin puolustaja ei sitä seuraa helposti. Ja se on mintään sen osa, mutta kyllä ne vanha pakki on kumminkin hienoista maaleista tykkää, että kyllä sitä hieno niitä hyökkäyskuvioitakin on katsella. No minkälainen olo se tulee tuollaiselle pakille kuin sinäkin, kun on saanut sitä oikein kunnon pusun, eli puhtaan taklauksen, niin pelastaako se koko pelin? Kun on saanut annettua vai saanut itse? No, ihan kuin vaan haluat. No, en mä tiedä, kyllä mä itse pelasin aika fyysistä peliä ja kyllä mä sain peliin virtaa, jos mä pääsin hyvin taklaamaan, mutta ei missään nimessä vahingoittamistarkoituksessa, mutta sai hyvin taklauksia joukkueeseen virtaa sitä kautta, mutta kyllä mä sain muutama aika hyvän omit pelikavereiltakin, kun pelasin eri joukkueessa myöhemmin, niin Niko Mikkola aikana, kun mä olin jokeripaidassa, niin Niko pelasi S-paidassa, niin antoi aikamoisen pusun mulle tuonne päätyyn, että kyllä mä sitten jälkeenpäin soitin, kun sit tokeni, että hetkinen, että kyllä vähän pitäisi kavereita katsoa. Niin, että muista niitä menneitä, mitä olla. Mennään pikkasen ylivoimapeliin. Mikä siinä on puolustajan tehtävä? No ylivoimapelissä, jos hyökkäyspäätä ajatellaan, niin selvästikin niin tänä päivänäkin, niin kyllä se vaan laukaukset maaliin kohti ja hyvin vetoja ranteella tai puolilämäreitä maalille, niin kyllä se on A ja O, että sieltä ne reboundista ne maalit tulee. No mitä sillä haetaan silloin, kun joukkue pelaa nimenomaan yhdellä miehellä sinisellä? Eli haetaan, yleensä se on pakki, eli neljä hyökkääjää. Nämä on tietysti valmentajasta kiinni ja valmentaja tekee ennen kaikkea sen joukkueen kautta sen pelin sinne, mutta kun tällainen tilanne tulee? No joskus on niin, että siellä tavallaan on kaksi miestä viivalla, mutta se toinen viivamies on hyökkääjä. Jos se sattuu olemaan joku, sanotaan niin sen SM-minkasta joku Hannes Hyvesen tyylinen raitin pelaaja, millä on hirveä laukaus, niin se laitetaan sinne viivaan ja sille yritetään saada suoraan syötöstä vetoja. Ja joskus pistää viivaa vaan yksi mies ja sitten yritetään pelata sieltä sitä niin kuin alakautta niin kuin syöttöjä alas ja sitä kautta maali eteen poikittaisyöttöjä ja tavallaan pelata se ylivoima alakautta. Niin, aikoinaan käytettiin myöskin sellaista taktiikkaa, joka ehkä tunnetuin nimenomaan Nummelin Timon kautta, eli mies sinne maalivahdin eteen ottamaan sitä keppiä kylkeä oikein kunnolla. Se ei taida olla niitä kaikista miellyttävimpiä paikkoja. Ei ole, mutta se on tärkeä paikka joukkueelle, että mitä nyt tuttujen maalivahtien kanssa, Kiprosen Miika ja Kurmi Jainin kanssa jutellut, niin kyse, jos ei sitä kiekkoa näe, niin sitä on aika vaikea torjua. Että kyse, tänä päivänä maalivahdit on niin hyviä, niin on divisioonasta kysymystä SM-liigasta tai mistä vaan. Että kyllä on pakko mennä yhden miehen sinne maaliin eteen ja tehdä se maski. Pitääkö se paikkansa, kun aikoinaan väittävät tuolla, että TPS:n kyseinen tämä alkuverryttely oli siitä, että Nummelinen keskelle ja muut hakkaa vartin mailalla miestä? No niin, no, en tiedä, pitääkö ihan noin. Ei ihan noin. Mutta kun ajattelet tätä ottelua tuossa saman tien, kun tulee näitä parhaita paloja myöskin ruudun osalta, kun mennään toiseen erään, niin mikä mielestäsi tulee muuttumaan vai muuttuuko mitään? Toivottavasti just ainakin sen osalta, että maaleja tulee. No niin, emme tiedä. Kyllä mä luulen, että vähän ehkä rauhoittuu, että ei ole semmoista niin paljon semmoista kohottamista. Että tunne, jos mä olisin tuolla valmentaja nyt jommassa kummassa, niin mä yritän saada saman tunteen pysyä, mutta pikkusen semmoista niin kuin kontrollia peliä syötöt kohdalle, niin sieltä tulisi hyvä jälkeen. Että kyllä mä luulen, että kyllä se jompikumpi sen tekee. Jotakin musta tulee mieleen, sitä on pitkä aika, kun viimeksi olen Tuton peliä nähnyt, mutta tuntuu siltä, että rohkeammin hyökätään tällä hetkellä. Eli aika vapaasti annetaan mennä ylös jopa pikku riskillä. No joo, kyllä Tuto hyökkäsi rohkeasti ja tuossa kun ne sai omalla viivalla niin kuin puolittaisen kiekon, niin siitä ei vedetty pois, vaan kun yritettiin vielä syöttää, varsinkin Forssella monta kertaa. Et kyllä Tuto yritti hyökätä ja positiivisella mielellä Tuto pelasi muutenkin. Mä katsoin tuota Ikaa tuonne vaihtoehtoon, niin se kävi siellä vaan niin kuin kannustamassa koko ajan, eikä mitään niin kuin näyttelyssä mitään kritiikkiä ollut, kun päinvastoin tilosta kannustusta koko ajan. Että kyllä olet ikäli aika tyytyväinen tuohon niin kuin ilmeeseen. No, siellä on Tutolla ainakin kaksi uutta miestä tällä hetkellä kentällä. Nimenomaan tuolta Porista tulleita. Mitä miesten otteesta mietit?
No mä en sen naurannut, mä tuossa pelissä ei, mä äsken hirveästi nähnyt, että mä en osaa sanoa hirveästi tähän hätään mitään hänestä. Et, enkä Porissakaan hän ei vissiin montaa peliä kerennyt pelaamaan. Okei, okay. Eli kun lähdetään tähän peliin, sanon nopeasti vielä, että tuleeko toisessa erässä mielestäsi maaleja? Onko sellaisia paikkoja luotu, että jos noin jatketaan, niin maalit tulee? No kyllä maaleja tulee. Olihan Tutolla tuossa pari oikein hyvää paikkaa, kun ajo maalille tuohon härskisti, niin kysyt jostain maali vielä tulee. Okei, jatketaan seuraavalla erätauolla ja nyt sitten Anssi ottaa ylhäältä joukkueet yhjällä. Toisen erään lähdetään siis maalittomasta tilanteesta ja Tuto pääsee aloittamaan erään ylivoimalla. Kai Öbergin kiinni pitämisen rangaistusta jäljellä vielä 56 sekuntia. Ja totta kai Tero Forsellin johdolla ykköskenttälinen tulee Tutolta sisään. Ottelupäätuomari Mika Lindholma puhalti Tutolle 2 ja Jukureille 1-2 minuutin rangaistuksen ensimmäisessä erässä. Lehtoselle aloitusvoitto ja ensimmäinen purkukiekko lähtee Lauri Kinoksen lavasta. Forsell, Järvinen, Syväsalmi menee vasemmalla puolella. Järvinen hakee kuitenkin syöttöä keskelle Virpiölle. Näin on uusi vauhdinhaun paikka. Jukurit pääsee vaihtamaan jo Lehtosen pelliseen. Forsell saa kuin saakin kiekon matkansa ja pystyy vielä kääntämään viereen. Sitten kuitenkin tulee paitsiotilanne, kun Syväsalmi kuljettaa kiekon alueelle sisään. Tero Forsell, jos ei selostajan kirjanpito aivan väärässä ole, joka on tietysti hyvinkin mahdollista, niin on tämän kauden aikana mennyt Mestiksen tämän sarjatason runkosarjan pistetilastossa ohi Petri Lehtosen. Ja tällä hetkellä ainakin tämän kirjanpidon mukaan Forsellilla on 2 pisteen kaula. Eli ennen tätä kautta Lehtosella oli 14 pistettä enemmän ja nyt Forsellilla tällä hetkellä on 16 pistettä enemmän, joten kai tähän tämä yhteentoimitus ole sen verran, että Forsselli on tällä hetkellä tullut kauloihin, mutta tänään siis todellakin taistelijaparina Forsell ja Lehtonen ja Grand Old Manit voidaan kai näin sanoa Mestiksestä, aivan mahtavat hienot pelaajat, aktiivipelaajista, ei ole vaikea nostaa muita tuohon joukkoon. Vaikka tietysti nimiä paljon mieleen tulee ja entisiltä vuosilta ainakin niin Jani Uski, totta kai pitkäaikainen Hermes-pelaaja. Joukkueet ovat täysilukuiset ja Tuto ei saanut ylivoimalla laukaisupaikkoja edes aikaiseksi. Näin lähtee Jukureinen neloskentällinen Janne Jaakkola pelaa viereen Kettuselle. Kettunen ei lähde kuitenkaan ampumaan, vaan pelaa kiekon viivaan. Esa Hämäläinen tykittää. Kuokkanen nappaa kiekon räpylänsä. Tutolle tuli nyt vähän vaikea alku tähän erään. Oma ylivoimapeli ja nyt oli puolestaan Tutolla siinä sisäänvienessä vaikeuksia. Kyllä, että tuli vähän tossakin Järvisen Pasi antoi tuohon Forsellin Terolle, joka oli täysin yksin kahta miestä vastaan, että vähän tuohon jäi niinku sumppuun tuo ylivoima ja sen jälkeen tuossa oli Jukurit rakensi hienon tilanteen, jossa Kettusen olisi pitänyt ehdottomasti röyhkeämmin mennä maalille eikä ajaa tuohon kulmaan ja saada edes laukaisua aikaiseksi, että siinä oli loistava paikka olisi ollut niinku siirtää Jukurit johtoon. Nyt tulee puolestaan Jukureiden ykköskentällinen Lehtonen toiseen autoon Tikkaselle. Räväkkä laukaus lähtee Korpilahden mieheltä, menee kuitenkin ohi maalin. Hän pääsee Tuto ja Jari Kesti kiekkoon kiinni. Kestin purku tulee Jukuripäätyyn asti. Kesti hän pelasi aiemmin jo Suomessa yhteensä 77 kautta 90-luvulla Forssassa, pari kautta Sportissa ja sitten se ainut SM-liigakausi HPK:ssa. Silloin tehoi 0+2 ja Kesti hän istui penkin päässä miltei koko kauden, kun sinä kautena vielä HPK pelutti pääasiassa vain 3 kentällistä, niin ei paljon nelosketjun sentterinä silloin juhlittu ja sitten hän Kesti pakkasi laukkunsa ja lähti Norjaan Stavangeriin, jossa pelasi 5 kautta. Yksi hairahdus Norjassa, pelasi Vålerengassa 1 kauden alun, mutta muuten ainoastaan Stavangerissa. Pellinen voittaa puolustuspain aloituksen ja Timo Kuuluvainen purkaa. Syväsalmi ei saa pidettyä kiekkoa alueella, mutta tästä purkkukiekosta tulee kuitenkin pitkä kiekko. Meillä tänään urheilukanavalla kommentaattorina on siis 2 puolustajaa, ja tuolla alakerrassa on vähän jykevämmän oloinen Tuomas Grönman, ja siellä puhuttiin paljon tuosta taklauspelistä, niin Niko Marttila, mitkä sinun vahvuudet tuossa pelaajauralla oli? Olet selkeästi pienikokoisempi. No joo, ne ei ollut missään nimessä tuossa taklauspelissä, että jos näin itse saan arvioida, niin se on tuommoinen ihan hyvä pelikäsitys, ihan kohtuu hyvä liike ja tuommoinen syöttötaito. Niillä mä oon niinku elänyt tätä saa. Ja siinä tulee Jouni Virpiö, joka ujuttaa kiekon längistä sisään ja Tuto siirtyy yksilöllä johtoon.
Virpi on täysin yksin maalin edustalla. Pellisen kentälliselle pistetään miinusmerkintä tästä. Virpi on unohtunut maalin eteen. Ja näin Virpi tekee kauden 17 osumansa. Hän on ollut viime aikoina kovassa maalisuonessa. Ja kyllähän tästä Forsseli ja Syväsalmi saavat syöttöpisteet. Eli Tero Forsse tulee nyt sivuamaan omaa ja pistepörssin yhden kauden ennätystä Mestiksestä. Kyllä se näin on mentävä, koska Forsselle kiekon karvaa, mutta siinä oli kyllä jukuripuolustajat taisivat vähän yliinnakkoasti lähteä jo hyökkäyspäätä. Näin on, siinä tuli vähän liikaa ennakointia hyökkäyspään suuntaan ja Forsselle tuli ovelasti tuolta tökkäs ton takaisin ton purkukiekkoyrityksen ja molemmat jukuripakit jo lähti haistelee hyökkäykseen lähtö ja sen takia Virpio jäi käsittämättömästi täysin yksin maalin eteen ja teki todella hienon henkilökohtaisen ratkaisun tuossa. Hieno harhautus. Ja Forsell karvaa jälleen ja hakee Virpiötä maalin edestä. Kyllä on välillä ilo seurata. Tänään on tietysti jukurikentällistäkin löytynyt paljon ilon aiheita. Ihan näyttävän näköistä peliä on ollut moneltakin pelaajalta tänään, mutta kyllä nyt alkaa tässä toisessa erässä näköjään Forsellin kentällinen päästä siihen kunnon vireeseen. Nyt jukurit vaihtaa neloskentällisen jäälle Forsell. Pitkä vaihto alla, korkea nosto. Kiekko pomppii kuin pomppiikin Vilpulle. Vilpun laukaus epäonnistuu. Anton Kokkonen, 17-vuotias peluri, on pelannut toistakymmentä peliä tällä kaudella Mestistä ja silti tehnyt 6 maalia. Se on B-junnu ikäiselle pelaajalle todella kova suoritus. Todellakin Tero Forsellille toisen syöttäjän merkintä äskeiseen maaliin. Näin ollen Forsellin tehot ovat 20 plus 42. Täsmälleen samat tehot, jotka hän teki 2001-2002. Ja tuo on edelleen Pistepörssin yhden kauden ennätys. Eli nyt hän sivuaa omaa ennätystä. Ja tämä on muuten 38. peli Forsellille tällä kaudella. Ja tuolla edellisellä kaudella tuo pisteennätys syntyy nimenomaan 38. pelissä. Ja jos en aivan väärin muista, niin tämän 62 pisteen tienoille, eli yhden pisteen päähän on päässyt parikin pelaajaa, Miikka Jäske sekä Tomi Mustonen aikanaan. Naurov! Nyt olisi ehkä suoraviivaisuutta kaivattu. Kyllä, olisi voinut siitä heti ensimmäistä, kun sai harhautettua sen ekan kaverin, ilman muuta veto siitä, eikä lähtee yrittää enää toista kaveria niin harhauttaa. Laakso taklaa Jortikkaa ja lähtee jäähyaitioon tilanteessa. Vaikka Anttisella levittelee vähän käsiään, niin Mika Lindholm näyttää laita taklausta 23-55. Laaksolle 2 minuuttia laita taklaus. Näin tulee varmasti Forsellin kentälle seuraava mahdollisuus tehdä lisää maaleja. Äsken siis maalintekoaika 22-18. Maalintekijänä Jouni Virpio kauden 17 osumallaan. Syöttöpiste Kai Syväsalmelle sekä Tero Forsellille. Nyt tulee kuitenkin Tapio Laakson kakkoskentällinen jatkamaan ylivoimaa. Laaksolla 9, Keinäsellä sekä Salolla laitureilla on peräti 14 maalia heilläkin tällä kaudella. Kesseli on puolustuksessa yhdessä Fredrik Varan kanssa. Varalla nyt kiekko siellä oman maalin takana. Vara pelaa toista kauttaan tutossa, mutta tämän kauden ensimmäinen peli siis kyseessä. Pistää punaiselta kiekon Reunaselle. Pärjelmiltä heppoinen purkukiekko Keinänen. Ympäri hetkeksi väliin uudestaan Keinänen. Kiekko viivaa Varalle. Ja nätisti kiekko liikkuu mieheltä. Miehellä Keinänen tukittaa ja mikä kuti! Aki Keinänen, joka se maalijyvässä tällä kaudella on jälleen löytänyt, niin nyt lähtee sellainen pommi, että Reunanen ei kerkeä tekemään maalissa yhtikäs mitään. Aki Keinänen, Kalpa Kasvatille kauden 15 osuma ja katsotaan nähdäänkö hidastuksessakaan, missä kohtaa kiekko liikkuu. Oli nimittäin niin kova laukaus, että tämä on syytäkin vähän hidastaa. Siinä oli Fredrik Varalla erittäin hyvää viivapelaamista, kylmän viileästi piti kiekkoa ja antoi tuohon keskelle, käytti vapaalla kaverilla, joka sitten siirsi Keinäselle, jolla on hirveä laukaus. Että raitin pelaaja tuosta kaarelta, todella hyvä veto kaverilla ja sinne meni hienosti yläkulmaan. Kyllä, maalintekijänä Aki Keinänen, syöttäjä Tapio Laakso sekä Fredrik Vara, joka avaa näin ollen ensimmäisessä pelissään. Jo pistetilissä Forsell kaatuu omia aikojaan. Tämä on tarkoitettu vain syötöksi maalivahdelle. Pysyvään hereillä Kuokkanenkin. Nyt on oma joukkue tehnyt 2 peräkkäistä maalia. Tutolla on hyvä syke ollut tähän erään alkuun.
Ja maalintekijä Aki Keinänen todellakin Kalpassa nousi Mestisen rinkiin ja teki tulokaskaudellaan Kalpassa Mestiksessä jo tehot 13 plus 16. Ja sen jälkeen onnistumiset on ollut hieman vähempänä. Toista kautta hän tutossa pelaa, mutta tälle kaudelle jälleen maalisuoni on Keinäseltä löytynyt. Ja hän on kyllä sellainen pelaaja, joka edelleen kannattaa nimi isolla kirjoittaa papereihin, kun maalintekijöitä tästäkin sarjasta katsotaan, niin Keinänen kuuluu kyllä sniperityyppeihin. 5.26 pelattuna toista erää samalla kuin täällä Kupitalla. Myöskin kerrotaan, että Porseilla tuo syöttöpisteensä myötä sivuaa omaa pisteennätystään ja kotiyleisö, jota on tänään paljon paikalla. Halli ei kuitenkaan läheskään täynnä ole. Reilu pari tuhatta ihmistä täällä kuitenkin paikan päällä on. Aika paljon junioreita, jotka varmasti ovat tänne halliin tietysti tullut tutoa kannustamaan. Vara, Kesseli, maalintekijä Keinänen, jatko keskialueelle, Salo. Vetää Rielmin kimppuun, Pellinen takanappaa kiekon. Pellinen hän lähti Nokian Pyryn A-nuorista vasta 19-vuotiaana Ilvekseen. Ja siinä on sellainen homma, että Pellisestä on vielä lupa odottaa paljon suomalaisille kiekkoilulle. 20 maalia Mestiksessä tällä kaudella. Avaa nyt keskialueelle. Kuuluvainen. Kesti. Varaa. Lindfors tulee vaihtoaitiosta ja tulee maalinteko paikkaan. Ja kyllä menee räikeästi nyt Lindforsin laukaus ohi. Ja sitten tämä rännikiekko käyttää hyväkseen Naurovia. Näppärällä tekniikalla mies tulee jättö. Kuitenkin jää harmittavasti vähän taakse. Jälleen hän kesti ja sinä etsi. Ja nyt mennään jälleen toiseen päätyyn. No niin, Mestiskiekkoa parhaimmillaan. Jormakka tällä. No Jormakka päätti pistää sitten vielä vähän enemmän ohi kuin Lindfors äsken. Ja sen jälkeen kiekko päätyy, ja nyt varmasti molemmat valmentajat ehkä toivoisivat pelikatkoa jo tähän kohtaan, nimittäin nyt on niin päästä päähän menty muutama hyökkäys, ja sitten kaatuillaan Asplundin toimesta omia aikojaan. Takaa tulee Pelkonen, siinä viime kauden seuratoverit Jypin A-nuorista, eli A-nuorten mestaruusjoukkueesta taistelevat keskenään, ja muitakin pelaajia siis löytyy. Tuosta joukkueesta Asplund, Pelkonen, totta kai maalin tehnyt Jouni Virpio, vaikka palasi osan kautta myöskin liigassa, lähtee nyt sinne irtokiekon perään. Jaakkola on kuitenkin ensimmäisenä, Tero Kettunen haastaa Järvistä. Järvinen ei tee rikettä tilanteessa, Tuomarin pilli soi ja näin tulee pelikatko. Joo, tuossa äsken nähtiin, miten jääkiekkopeli voi äkkiä vaihtua päästä päähän. Ensin oli Lindforsilla huikea paikka tehdä maali, ampu ohi, niin siitä tulikin Tutolle vastahyökkäys ja vaarallinen tilanne. Että nyt on pikkusen tämmönen, oli tommonen avoimien ovien pelien jakso, jota todellakaan valmentajat ei toivo. Että meille television katsojille tämä kyllä näin kelpaa. On. Lehtosen kentällinen pyörittää hyökkäyskulmassa peliä. Lehtonen tarjoilee Tikkaselle ja Tikkasen korkea nosto ja Laakso ottaa vielä kiekon haltuunsa ja yrittää kääntää rystyltä. Tuosta jos Laakso olisi maalin tehnyt, niin olisi ollut näyttävä suoritus. Nyt on se varaa. Vie Kinoksen kahville ja syöttää maalille. Reunasella on näköjään nivuset kunnossa. Laakso ujuttaa, mutta hyvin torjuu Reunanen loppuun saakka tilanteen. Kinos, Lehtonen. Toisella puolella vapaita miehiä ja parikin kappaletta. Laakso tulee kuitenkin takaa ja nappaa kiekon Tutolle. Varaa. Tää Laakson suojuksiin. Laakso hieman koukkii. Kiekko alaspäin jälleen Kesselille, joka osa viime kautta pelasi myöskin keskushyökkäjän tontilla. Mutta puolustajana Kesseli on totuttu näkemään yleensä. Tulee nyt keskialueelle. Forsseli irtokiekkoon. Toinen aalto tulee ja Vilppu sieltä mukaan. Reunanen torjuu. Torjuuko toisenkin? Kyllä torjuu. Ja sitten alkaa talkoot ja tuomarin käsi nousee pystyyn. Siellä on kädet korkealla tilanteen jälkeen, mutta kyllä täytyy sanoa, että hyvä oli tälle jälleen Forsselin syöttö, mutta kyllä oikein myöskin Vilppu jättäytyi ja huomasi kyllä tämä toisen aallon paikka myöskin tilanteessa, että nyt on paikka tulla näppärästi vielä harhauttaa. Joo, kyllä. Forssellihan on Tero Forssell erittäin älykäs pelaaja ja näkee just tämmöiset toisen aallon ja tuommoiset tilanteet, vähän piilosta tulevat kaverit, joita kaikki pelaajat ei huomaa, jotka on sitten yleensä ne vaarallisemmille maalintekopaikoille tulevat pelaajat. Ja nyt kun tässä on nähty kaksi maalia, niin tämä peli on selvästi niin kuin avautunut verrattuna ensimmäiseen erään. Että Jukuritkin joutuu
satsaa hyökkäyspeliin enemmän ja se on avannut myös Tutolle paikkoja. Näin juttelee siis vierestä Niko Marttila, joka teki SM-liigan pisteennätyksensä Saipa kaudella, jos se väärin muista, niin 26 pistettä SM-liigan pisteennätys vieressä olevalta mieltä on, eli se on todella kunnioitettava saavutus. Ja kausi taisi olla 98-99. Ja nyt on päästä Kettunen ja pääseekin välin takaa, tulee myöskin mukaan Jaakkola. No niin, jalkaveiviä näin sitä pitää TV-pelin kunniaksi. Tänne Jaakkola pääsee siinä vähän veivailemaan. Jaakkola pelaa toista kauttaan Jukurijoukkueessa. Muutama kausi sittenhän Jaakkolalla kausi päättyy, niin kuin ehti oikeastaan alkaakaan loukkaantumisen vuoksi. Tapparasta aikanaan Kiekko Vantaaseen, KK:n kautta Mikkeliin. Janne Jaakkola, peli numero 17. Yhdistyy juuri nyt aloitukseen Tapio Laaksoa vastaan. Tapio Laaksohan on vasta 21-vuotias peluri, mutta silti on Tuton joukkueen kapteeni. Juuri nyt kiekossa jättää alaspäin Varalle. Oikean laitaan Kesselille. Kiekkolipu päätyyn. Kortelainen purkaa. Vara on viivalla vastassa ja Paltsio vihellys katkaisee pelin. Näin on 1-0-8. Ja vielä Ossi Pellisellä istuttavaa. Jukurit vaihtaa alivoimaan. Lehtonen, Laakso, Mälkiä sekä Kinos. Ja edelleen Lehtonen luottaa äsken maalin tehneeseen ylivoimakentälliseen. Tuton parhaat maalintekijät ylivoimalla tällä kaudella Forssell 9, Syväsalmi, Keinänen, Virpiö 8, Salo 7. Ja itse asiassa nyt kun lasketaan Aki Keinäselle tuo äskeinen YV-maali, niin hän on tehnyt saman verran mies ylivoimalla maaleja tällä kaudella kuin Tero Forssell. Vara, Keinänen, jatko päätyyn, Salo lähtee perään, Mälkiän kimppuun, Keinänen toiselta puolelta tilanteeseen ja maalin eteen yrittää Laaksoa pelata ja Keinänen tulee survomaan. Sitten on Kinoksella kovat otteet käytössä. Keinänen kuitenkin lähtee herrasmiesmäisesti pois sieltä. Lauri Kinos, 42 kahden minuutin rangaistusta tällä kaudella. Siinä on jo sellainen paikka, mitä pitää parantaa. Kehoja on tullut paljon, mutta kyllä on jäähyjäkin 84 minuutin edestä ja kaikki on pikkukakkosia. Vähän mailan käyttöä. On vähän ronski tuossa mailan käytössä näillä säännöillä. Siitä tulee paljon jäähyä. On lisäksi ihan isokokoinen kaveri. Kinossa lähti jo 18-vuotiaana Pohjois-Amerikkaan pelaamaan junnulätkää ja sai siellä loppujen lopuksi myöskin NHL-varauksen. Omaa SM-kokemusta Jypistä ja Ilveksestä ja myöskin Tapparasta. Muutamia otteluita Forssell levittää toiselle puolelle. Järvinen, Syväsalmi. Syväsalmi tavoittelee Virpiötä. Ja nämä aivan suunniteltuja kuviota on, että Virpiö siellä on leikkaamassa hyökkäys sinisellä. Yleensä aina poikittain, jos pakki sieltä paikan löytää syöttää, niin totta kai yrittää. Mutta tänään ei oikein ole vapauttavat syötöt ole vielä onnistuneet. Tuton ylivoima on tässä ollut todella vaisua, että ei ole mitään saanut aikaan. Ja jäähyaitiosta tulee Pellinen suoraan kiekkoon. Järvinen iskee kimppuun. Naurov, Lehtisalo. Aha, siellä on hyökkäjät nyt alimpina miehinä. Nyt lähtee Lehtisalo nousuun, pelaa viereen Nauroville. Naurov yrittää ristikulmaan, Kesti perään. Kortelainen mailoinen välissä. Ja Jukurit saa purettua kiekon keskialueelle. Jortikka, Lehtisalo. Ottelu on ylittänyt puolen väliin. Lehtisalo on hyvä lähtö Nauroville. Ja Naurov ajaa keskemmälle. Paitsi on vielä katkaisee pelin. Tässä vaiheessa käymme mainoskatkolla. Tervetuloa takaisin Turkuun ja Kupitaan jäähalliin. 10.47 toista erää pelattu. Tilanne Tutolle 2-0. Edellinen ylivoima ei tuottanut turkulaisille maalia. Näetkö, tämä on viidellä viitta vastaan ja nyt Jukureiden on syytä pysyä jo jäähyaitiosta pois. Nimittäin ei noin heikon näköistä varmasti Tuton ylivoima enää kauaa ole. Tikkanen yrittää ottaa kiekkoa keskialueelle Nauron välissä. Reunanen torjuu, Kesti. Kesti keskelle, jossa Anton Kokkonen päivystää tällä kertaa. Ja näin alkaa Ika Lehkonen tässä vaiheessa jo vähän rivejään sekoittelemaan. Siinä on nostettu todellakin Kestin kentälliseen Anton Kokkonen, joka jatkaa siellä edelleen. Hän tulee ainakin tähän vaihtoon Lehtisalon paikalta. Siinä Tuton ylivoimassa siinä oli erittäin huonoja syöttöjä. Lisäksi niin kun hakuvaiheessa niin ei,
hyökkäjät ei hakenut itseään niin kuin vauhtiin. Et ne oli seisovaa täällä laidalla, niin se ei niin kuin lähtenyt etenemään yhtään, ne ei päässyt sisään ollenkaan. Nuori poika Kokkonen voittaa aloituksen ja puolustaja Jortikka lähtee nousuun. Nyt on kuitenkin Jortikka kaukana omalta tontiltaan ja Jukurilla mahdollisuus tulla, mutta kyllä polkee nopeasti myöskin Jortikka sieltä puolustussuuntaa kohti. Ei aivan pääse Pellisen kimppuun. Tilanne ajautuu nollakulmaan, josta Öberg yrittää vielä kääntää. Kesti Jortikka. Mikko Jortikka, 22-vuotias puolustaja, on seinäjokilaislähtöinen pelaaja. 17-vuotiaana hän siirtyy sieltä Tapparan junnuihin. Se viime kauden Hermeksen joukkueessa kuuluvainen Asplund. Kesti nappaa kuitenkin kiekon tutolle. Kestin tehot on tällä kaudella ovat 3+11. Moni olisi ehkä odottanut Kestiltä kovempiakin tehoja, mutta nyt näyttää, jos on ollut vähän hiljaisempaa tällä kaudella, nyt näyttää Kesti, en voi sanoa, että uudesti syntyneeltä, mutta tänään ainakin pelihuumoria on Kestillä riittänyt paljon. Kohta 12 minuuttia toista erää pelattu. Ja tässä kuvissa ensimmäisen maalintekijä Jouni Virpiö, joka pelaa ensimmäistä kauttaan aikuisten tasolla. Isä Kari huoltaa Suomen maajoukkuetta ja myöskin Jypin SM-liigajoukkuetta. Terveiset vaan Jyväskylän suuntaan. Joo, Virpiö on erittäin mielenkiintoinen pelaaja. Että vaikka hän pelaa tuossa Forssellin ketjussa hyvän sentterin vierellä, niin hän pystyy itse tekemään tilanteita ja pelaamaan tuommoista all-round-peliä molempiin suuntiin. Et se ei ole pelkästään Forssellin ansiosta, että hän on tehnyt niinku noin hyvät tehopisteet. Aivan totta. Ja täytyy muistaa, että Virpiöhän teki jo B-junnu ikäiselläkin A-nuorten sarjassa 30 pistettä. Kallioinen. Purkulaidan kautta, kun on samalla vaihtamassa, Kesseli tulee vaihtoaitiosta, pistää Laakson pystyyn. Laakso pitää kiekkoa etukulmasta sisään, ei onnistu, ja Jormakan purku keskialueelle. Salo, Varalta syöttö Hassia, näin tulee Anssi Laitinen tilanteeseen. Takaa kuitenkin Salo nostaa oikea-aikaisesti mailaan, ja näin jää Jukureille ylivoimahyökkäys syntymättä. Tero Kettunen saa siinä mailaa kasvoihin ja jää tuomareille sitä näyttämään. Lindholm ei kuitenkaan puhalla jäähyä tilanteesta. Ja Jukurit purkaa. Kiekko pitkänä, tuto päätyyn. Kyllä tänään oli vähän sellaista oletusarvoa tälle pelille, että pitäisi olla jo vähän playoff-tunnelmaa. Huippujoukkueet ovat vastakkain ja saattavat myöskin pudotuspeleissä kohdata. Molemmat oikeastaan ilman pahoja loukkaantumisia, oikeastaan molemmat vielä mukana ja neljällä täydellä kentällisellä. Joo, varsinkin Tuto on kärsinyt paljon loukkaantumista ja nyt rupeaa miehistö olee normaali formussa ja Tuto varmaan vieläkin parantaa tästä. Tutolla on loistava putki, 11 ottelua voittoa putkeen ja kuuluu ehdottomasti tämän sarjan parhaimpiin joukkueisiin. Siinä Kesti voitti äsken aloitukseen, Nauru pääsi ampumaan ja sama kaava toistuu. Ei kuitenkaan tämä kentällinen ole vielä pystynyt maalia värkkäämään, mutta paikkoja kyllä on nähty. Pelkonen avaa kiekko Jukurimailoista. Mikkeliläs päätyy, näin Kinos pistää kiekon ränniin. Sieltä Lehtonen vastaan. Jälleen Kinos, Laakso. Ja näin kiekko lipuu Tuto päätyyn. Ei vielä sen verran, että kun Kinos on ottanut 42 kahden minuutin rangaistusta tällä kaudella, niin esimerkiksi Tutosta muutama paha poika on ottanut yli puolet vähemmän jäähyä, eli 19 kappaletta on Tuton niin sanotulla kärkinimellä tässä tilastossa. Ja Tutohan on päässyt Vestis-joukkueista pelaamaan selkeästi eniten ylivoimapeliä tällä kaudella. Esimerkiksi Jukureihin verrattuna, niin Tuto on päässyt pelaamaan laskujeni mukaan yli 2 tuntia enemmän ylivoimaa tällä kaudella. Se on huikea määrä kuitenkin, kun puhutaan kahdesta tämän tason joukkueesta, että miten se on oikein mahdollista. Mun mielestä ei ole tarkkaa faktaa, mutta mun mielestä Jukureilla on varmasti enemmän jäähyä tänä vuonna kuin onko koko viime kaudella yhteensä. Mistä se voi kertoa? Mä en tiedä. Sitä on vaikea sanoa, että onko Risto Dufa saanut parempaa kuria joukkueeseen mahdollisesti.
Millä tavalla kun katsotte Risto Duffan entistä jukkureita ja nyt ehkä vertaat Reijo ruotsalaisen johtamaan jukkureihin, niin pelitavassa on jonkinlaisia muutoksia varmaan nähtävissä? No pikkusen ei ole ehkä ihan niin kurinalainen jukurit tällä kaudella ollut kuin niitä Risto Duffan aikana, mutta ei nyt mitään isompia eroja kuitenkaan. Okay. Henri Palmroot pistää kiekon päätyyn. Palmroot tänään neljännessä pakkiparissa. Kahdella edelliskaudella reilu 60 liigapeliä TPS:ssä. Palmroot, joka vielä harjoitteli kesälläkin TPS mukana, mutta sopimusta ei syntynyt. Ja Palmroot pelaa tämän kauden siis tutossa. Asplund. Kiekko viivaan Hyvärisellee. Hyvärinen ampuu, Jormakka ohjaaja tolpassa, kilahtaa. No niin, apinamies sanoi ensimmäisen erän jälkeen, että ei missään tolpassa käynyt eka erässä. Joku siellä kuitenkin kilahti, jotenka taisi olla korva vaikkua vähän siellä, mutta eikö hän mies nyt jo tunnusta, että taisi tolpassa käydä. Tässä nähdään vielä uudestaan Hyvärinen ja pysty kiekkoon ampuu. Äppärän näköinen ohjaus ja tuomari ainakin levittää käteensä. Ainakin lähellä tolppia jälleen oli, jos ei siellä käy. Tuommoinen ohjaus, noin lähetä maalia yleensä, jos toi olisi mennyt maalia kohti, niin Kuokkanen olisi ollut täysin voimaton. Veskari ei kyllä kerkiä enää reagoimaan siihen. Nyt on kahdella yhtä vastaan ylivoimahyökkäyksen paikka, kesti! Nauron mukana kesti! Liruttaa! Reunanen kuitenkin venyy. Jukureita nelosketju jäällä. Laitinen on vaihtanut valkoiset erkkariit viime vaihdosta sitten mustaan. Kettunen, joka palasi pitkän sairastelun jälkeen eilisessä ottelussa takaisin kehiin. Taistelussa Jortikan kanssa. Jortika pääsee punaviivan tuntumaan. Takaa tulee Tikkanen, nappaa kiekon. Kääntää keskelle, ei kuitenkaan löydä Laaksoa. Lehtisalo yrittää purkua, kyllä kiekko pomppii keskialueen puolelle. Laakso. Kiekko päätyy Tikkanen perään. Jortikalla vähän pidempi vaihto alla. Ja Tikkanen sieltä kiekko myöskin kaivaa. Laakso odottelee vieressä. Siihen jättö tulee, kesti pelaa Laaksoa vastaan. Molemmat ne tietysti tuttu miltuja miehiä Forssanajolta, niin kuin myöskin tämä herra Petri Lehtonen. Kolmikko kesti, Lehtonen sekä Laaksohan ovat pelanneet Forssassa yhdessä. Ja siitä on muuten aikaa. Lehtonen. Kulmaa tavoitellen Kuokkanen torjuu. Laakso. Tikkanen. Nyt on hyvä pyöritys jukureilla ja aivan seisovaa. Nyt ryhmittäytyy tuto viidellä miehellä turvaamaan oman maalin edustaja, kuten nähdään. Aivan seisovaa on nyt puolustuspelaaminen. Siellä on muutamilla pelaajilla vähän pitkiä vaihtoja ja kuuluuko sieltä jo pitkä huudot? Kyllä kuuluu. Näin Virpio luovuttaa tilanteen ja pistää pitkän kiekon, vaikka hän olisi ehkä luisteluvoimainen pelaajatilanteessa ollut, koska oli ykköskentällä kerennyt tulemaan jäälle, mutta muilla miehillä oli niin pitkä vaihto alla. Erittäin järkevä ratkaisu Virpiolta. Siellä oli pakkipari, pelasi todella pitkän vaihdon. Ne ei jaksanut enää muuta kuin seistä oman maalin edessä seisovilla jaloilla. Oikea ratkaisu Virpiolta. Näin pääsee tuto vaihtamaan. Kokonaisuudessaan ykköskentälle sen jäälle jukureiltaan puolestaan pelisen johdolla. Kakkosviisikko Sundin ja Kuuluvainen laidoilla. Syväsalmi saa kovan taklauksen. Timo Kuuluvainen, joka on tunnettu tästä kovasta taklauspelistä, käy tööttämässä. Ja kiekko korkeuksiin. Bärnjelm. Minkälainen kuva muuten sinulle, Mikko Marttila, tästä Bärnjelmin pelistä on jäänyt? Nyt hän yrittää hyvännäköistä alasta. Aika on tommonen harmaa ollut mulle. Ei ole esittänyt sen kummempaa, että pelaa ihan tuommoista peruspeliä eikä yritäkään anneta tällä hetkellä mitään ihmeitä. Et annetaan miehelle vielä aikaa ja katsotaan minkälainen peli ne on. Kyllä, toinen peli siis on vasta jukureissa. Ja jukureissa hän pelasi alkukauden Växjössä Ruotsissa. Luulajan kasvatti yhteensä 12 elitserien peliä. Hänellä on kirjattu muun muassa viime kaudella Ruotsin divarissa Sjövden joukkueessa. Ei nyt aivan piste per pelitahtia, mutta ei sitä paljon puuttunut. Keinänen, Kortelainen taklaa ja kiekko jää jukureille. Näin Kortelainen Palokan pakista aikanaan diskuksen ja Jypin kautta maailmalle Kajanin Hokkiin ja nyt jukureiden rivistössä ja Keinänen näyttää välillä, että kyllä se rannenlaukauskin aika kovaa häneltä lähtee. Ja Eero Hyvärinen siellä sutii maalin edustalta liiemmät miehet pois.
17.43 erää pelattu ja tässä erässä kaksi jäähyä Jukureille ja Tutolle ei ainut takaa. Siinä oli erittäin hyvä katko Fredrik Varalta tuossa siniviivalla. Eli vaarallinen Jukurihyökkäys olisi tulossa, mutta hän luki hyvin peliä ja katkaisi. Siitä pääsi Tuto kääntää itse hyvä hyökkäys. Tuto ja Ismo Lehkonenhan paljon luotti ja varasi varaan varmasti tälle kaudelle tuohon puolustukseen, mutta nyt mies pelaa vasta ensimmäistä peliään, mutta sieltä on noussut sitten muita hyviä tasonnostajia. Ennen kaikkea täytyy tämä edelleen Kai Syväsalmen nimi nostaa sieltä esiin. Ja Fredrik Vara on mielenkiintoinen pelaaja. Hän on todella taitava kiekollisena ja varmasti parantaa tästä. Hän on parantanut jo ensimmäisestä erästä selkeästi peliä ja tulee olemaan tärkeä lenkki vielä Tuton puolustuksessa. Varahan pelaa toista kauttaan. Hän tuli Järvenpäästä, jossa aloitti mestisuransa jo vuonna 1999. Ja kyllähän kolmen ottelun lainapestillä Varaa on myöskin SM-liigassa päässyt taistelemaan tuulia Lappeenrannan Saipan joukkueessa. Anton Kokkonen ja sitten tulee takaa Naurov. Kokkonen on mukana. Mitä tekee Naurov tilanteessa? Päätyy oman ratkaisunsa. Veivaa ja sitten menee tilanne ohi. Jukurit purkaa. Matti Pelkonen pyrähtää punaviivalle ja kenenkään estelemättä alueelle sisään lainaus viereen ja maalin edessä ja Pelkonen on siellä nyt itse. Nyt ontui vähän Jukureiden merkkauspeli siellä. Yllättävän helposti päästään alueelle sisään ja viime kauden A-nuorten Suomen mestari pääsee tässä kohtaa maalintekoa kokeilemaan. Siinä vaan näytti vähän, että kaksikin valkopaitaa ja kyllä olivatkin maalin edustalla aika vapaana. Jukureilla on tällä hetkellä suuria ongelmia tuossa oman pään täytössä ja tulee koko ajan. Periaatteessa Tuto tulee koko ajan sieltä läpi ja puolustuspeli on Jukureilla paljon heikompaa kuin avauseräs tällä hetkellä. Mälkiä pääsee purkamaan keskialueelle. Laakso nappaa Kiekonen Syväsalmea, mutta Syväsalmi pelaa tilanteen loppuun saakka. Syväsalmellahan ikää vasta 22 vuotta. Kiekkolipu päätyy, kosketus on välissä, pitkään ei tule Syväsalmiin. Syväsalmi Järvinen ovat nyt pelaamassa kakkosketjun takana ja kyllä täytyy sanoa, että nyt Ismo Lehkosen pelutuskin, sillähän kentälliset ovat jo välillä vaihtuneet, mutta pelutuskin on sellaista, että siellä ei ihan järjestyksessä koko ajan miehet kentälle menee ykkös, kakkos, kolmos ja nelosketjun. Se on tyypillistä Ismo Lehkosen. Syväsalmi. Kiekko päätyyn, pitkään ei tule tästäkään. Kinos. Lehkonen yrittää tietysti aina löytää näitä kuumia pelaajia. Tänään on vähän ehkä valinnan vaikeuksia nyt aika monta kuumaa pelaajaa mielestä nyt Tutossa on näkynyt henkilökohtaisessa suorituksessa. Kyllä, ja Tutolla on ollut koko pelin ajan tämä paketti erittäin hyvin kannassa. Jukureilla on noinkin vahvalla hyökkäyksellä kuin Jukureilla on, niin on vain muutama tilanne ollut koko pelin ajan. 20 sekuntia toista erää on vielä jäljellä. Tuto johtaa tätä erää siis 2-0. Ensin Virpio viidellä viitta vastaan yhteen nollaan ja ylivoimalla Aki Keinänen 2-0. Ensimmäiseen vitoseen tulivat nämä molemmat Tuton maalit. Vieläkö tulee valkopaidalle yksi paikka? Salo lähtee haastamaan, ei kuitenkaan pääse Kallioisen ohi. Pienikokoinen puolustaja liikkuu hyvin ja vielä kiekon laitaan. Näin ne sekunnit kuluvat. Ja toinen erä päättyy. Se päättyy Tutolle 2-0. Ne ovat myöskin kokonaisluottelemat kahden ensimmäisen erän jälkeen. Niko Marttila, toinen erä oli selkeämmin ehkä Tuton kuin ensimmäinen. Kyllä, niin nyt ne teki ensimmäiseen 4 minuuttia ne maalit. Mutta selkeästi Tuton erä. Niillä oli paljon paremmin toi homma hyökkäyksen ja puolustuksen suhteen kasassa ja mitä pidemmälle tää erä eteni, niin sitä enemmän Jukureille rupesi tulee virheitä keskialueella. Tuto sai ylivoimahyökkäyksiä ja Jukureiden puolustuspeli näytti niin todella huonolta. Selvästi parannettava, että tulee vielä useita maaleja Tutolle. Saa nähdä, yksi erä on kuitenkin vielä jäljellä. 2 maalia tässä erässä. Tilanne 2-0 haastattelussa Mestiksen vuoden tulokkausparikauden takaa. Timo Salo. No niin Timo, no maalihanat aukesi 2-0 tällä hetkellä. Entä mitä olet tyytyväinen oman pelisi? No, pikkasen takkusta on vielä ollut, mutta Monne Clarkson ja Keinänen on painanut sen verran hyvin, että saatiin maali tuohon. Ja
Nyt ollaan hyvässä 2-0 johdossa. Niin, se loukkaantui tuossa jokin aika sitten aika pahastikin. Se on ilmeisesti jo taakse jäänyt elämään, vai vieläkö se mielessä on? Ei, kyllä se on taakse jäänyt. Ei semmoisia ala murehtia, että ne on ollut ja mennyt. Nyt pelataan terveenä. Näyttääkö se vain siltä, vai onko näin, että teillä on annettu hieman vapaammat, kun mä sanoisin suitseet tuohon hyökkäyspelin osalta? No onhan tietty, että kun peli kulkee, siellä pitää vähän soveltaa. Että ei valmentaja voi antaa ohjeja ja kaikki mennä niiden mukaan. Että kyllä pitää kaikkia vähän ketjuja sopia ja vähän soveltaa sitä pelaamista. Ja hyvällä jalalla ilmeisesti jatkuu. Totta kai. Asia selvä. Mennään mainoksiin, jossa koppi. Saatiainen maali annat vihdoin viimeistä auki. Tuto teki 2 ja Hykurilla vielä maali tekemättä. 2-0 siis lukemat tällä hetkellä. Ja kun noita tilanteita ajattelee, niin mun mielestä ne olisi voinut onnistua vähän enemmänkin joukkueen tekemään maaleja. No joo, no varsinkin Tuto. Että Tuto tuli kyllä hyvällä rähinällä ja Tuto jatkoi siitä oikeastaan, mihin jäi ja pisti vähän malttia vielä peliin. Niin kyllä Tuto oli ihan selvästi niskan päällä. Voisi johtaa enemmän kuin 2-0. Niin, se sanoi tuossa viime kerran, kun tässä juteltiin, että jos olisit valmentajana tuolla, jättäisit tämän hyvän hengen ja fiilikseen, mutta pikkasen potkua. No joo, tai pikkasen semmoista malttia syöttöihin, tarkkuutta, mutta kyllä Tuto teki näin. Et mun mielestä Tutolla oli hyvä fiilis ja riittävä viimeistely ja huolellisuus myös siinä. Et kyllä Tuto erä oli hyvä. Samalla kun katsotaan noita maaleja, niin kerrotaan myöskin, että nyt sitten ratkesi myöskin se kolmas livevedon kohde, joka siellä meillä oli listoilla ja näytettiin, eli Forssilsen pinnan sieltä otti ja siinäpähän te olitte molemmat oikeassa, myöskin sinä ja Niko. Kyllä juu, se oli aika helppo veikkaus. No ihan varmasti. Joka tapauksessa kun tuota maalia tehdään, niin siitä tulee vähän niin kuin varkain tuo paikka. No joo, et kyllä toi jäi tonne kyllä aika luvattoman yksin. Tietysti Jukurit luuli, että peli lähti jo heidän hyökkäyspäähän ja paha kiekon menetystä sinisen kulmalla. Ja sitten oli jäänyt Virpiö tuonne vähän vetämään henkeä tuonne eikä lähtenyt oman päähän. Niin nyt se kerrankin palkittiin, ettei lähtenyt luistelemaan oman päähän puolustamaan. Niin, tai pitkemminkin voidaanko sanoa näin, että mies aavisti sen. No joo, tietysti maalitikään sanoi, että hän haistoi sen. No, näin, ja se ihan varmasti tässä tehdään sitä toista maalia. Sitten tulee melko nopeasti sen jälkeen kova lyöntilaukaus ja pesässä on. Eli 2 maalia melko nopeasti perän jälkeen. Joo, ja tästä on tämmöinen niin kuin sanottu NHL-maali, että tuonne laitaa ja kapea kaukalo ja sieltä yksi potku sisään ja kova lämäri takaa ylänurkkaa. Että se oli komea maali. Katselin tuossa, Fredrik Vara menetti yhdessä tilanteessa myöskin kiekon ihan omaa hölmöisyyden. Sen jälkeen mies tuli vaihtoaitioon ja kertoi aika kovilla sanoilla, miten mieltä itsestään oli. Tämmöisessä tilanteessa, kun esimerkiksi ajatellaan tuo Virpiön maali, pakkeja ei mailla halmeilla, ei siis tyhjää, aakee, laakee, pelkkää lentokenttää suurin piirtein. Millä mielellä pakit sen ottaa silloin? No joo, tossa tilanteessa tietysti oli myös vähän se hyökkäjän virhe, että hyökkäys pitänyt saada se kiekko sinisen kulmalta purettu yli. Mutta toisaalta taas kyllä pakitkin oli liikaa lähtenyt ennakoimaan sitä, että Jukuritten hyökkäys lähtee eteenpäin ja jättänyt sen yksin. Et kyllä siinä mä uskon, että siitä vaihtoehto menee ja vähän miettii, että eihän tuommoista tilannetta saisi tulla. No ei saisi. Tämä ottelu on ollut melkoisen vauhdikas ja potkua tässä on ollut melko mukavasti muutamia pusuja, eli kaikkia niitä jääkiekkoon liittyviä ominaisuuksia, eikö totta? No joo, kyllä tämä on ollut hyvä peli. Tämä on semmoista niinku playoff-peliä, että katoin tuossa yhden liigapelin, kun oli HPK Jokerit pelasi viime kierroksena. Tässä on ihan vähän samanlaista henkeä, että pidun hyvää taistelua ja kaverit yrittää tosissaan. Näkee, että jokaisen kiekkoon taistellaan. Tästä on niin virkamieskiekkoilu kaukana. Hyvä. Mennäänpä hieman ajassa taaksepäin. Aikoinaan sä loukkasit itseäsi tuolla Chicagossa muistaakseni. Oliko se siellä? No itse asiassa mä loukkasin mulla kävi niin, että se oli kesäharjoittelussa. Mulla meni takaristi sinne kokonaan poikki ja mä olin silloin sopimuksen alle tuonne Pittsburghiin. Mä olin pelannut just Pittsburghissa playoffseissa ja päässyt just joukkueen sisään, pelannut loppukauden siellä farmin komennusten jälkeen ja oli viimeinen vuosi sopimuksesta edessä ja sitten kesällä takaristi sinne poikki ja sen jälkeen leikattiin ja mä olin 12 kuukautta pelaamatta. Koko kausi meni siinä ja sen jälkeen se oli sitten yhtä oikeastaan loukkaantumiskierrettä, että 4 vuotta mä sitten yritin Suomessa vielä pelata eri joukkueissa. Mutta kyllä se sieltä vähän niin kuin lähti. No, sinä aikana sulle tuli mieleen nimenomaan tämä, että
ura taitaa olla ohi nuorella miehellä. Mitä tehdä sen jälkeen? Joo, se onkin hyvä kysymys. Ihan heti mulle tuli mieleen, mutta sitten kun oli 2-3 vuotta kuntoutettu ja aina vaan uudelle leikkauspöydälle, niin sitten sitä rupesi väkisinkin miettimään, että tämä voi olla edessä. Ja se pelotti pirusti, että mitä tässä sitten tekee. Että ihan hirveä tyhjä tila jää siihen, koska on käyttänyt kaiken ajan jääkiekkoa. Ja mä olin sitten lukion käynyt, kun lopettamispäätös vihdoin tuli, niin mulla oli pelkästään lukio takana. Ja sitten mä toteutin oma haaveeni tuosta yliopisto-opiskelusta ja hain lukion Turun yliopistoon psykologiaa. Ja nyt mä oon 3. vuotta luen psykologiaa. Mä oon tuleva psykologian maisteri ja psykologi. Mutta kyllä mä väliin mietityttää tää, että mitähän pelaat mahtaa sitten niin uran jälkeen tehdä, koska se on aika ikävä tilanne, jos sä oot 30-vuotias ja sulle ei oikeastaan työtä, ei mitään. Se on aika itsetunnolle kova paikka olla kotona ja nähdä kavereita ja kaverit kysyy mitä kuuluu, niin siihen on aika ikävä vastata, että en mä tee oikein mitään tällä hetkellä. Niin kun katsotaan tuonne kentälle 3. erässä, siellä löytyy häkkipäätä, siellä löytyy 85, 84, 83 syntyneitä kavereita, joilla on totta kai into, taisto ja halu edetä tässä lajissa eteenpäin, mutta okei, jälkeenpäin voi olla viisaita, mutta unohtuuko yksinkertaisesti ajatella myöskin sitä, että hei, tämä homma ei välttämättä olekaan ihan sitä, mitä on suunniteltu? No se on niin, ja eikä se ole pelkästään niin kuin nyt, että silloin kun mä vielä pelasin junioreissa ja itse asiassa pelasin ensimmäisen vuoden liikaa, niin ei harjoiteltu niin paljon, että oli kerran päivässä harjoitukset, että mäkin pystyin käymään sen lukio, että mä itse asiassa mä ymmärrän näitä poikia aika hyvin, että se on vaikeaa tänä päivänä, kun harjoitellaan ihan hirveästi ja varsinkin tulla miesten sarjoihin, niin se on yksinkertaisesti raskasta opiskella samaan aikaan, mutta sen ohje mä antaisin, että jos jollain tavalla vaan jaksaisi, niin jonkun peruskoulutuksen sinne pohjalle, onko se ihan mikä tahansa lukio, ammattikoulta joku, ja sen jälkeen saat saa kaiken kiekkoon, että on johonkin mihin palata, ettei ihan kaikki jää peruskoulun pohjalle. Ja sä olet ollut myöskin mukana siinä, kun nuoria miehiä tuonne maailmalle lähtee, eli agentit sitten, no ei puhuta, että luvaavat maata ja taivaita, vaan antavat mahdollisuuksia ja tekevät sen asian eteen. Mitä siinä vaiheessa sun mielestäsi pitäisi nimenomaan agentin tähdentää myöskin näistä asioista? No joo, että mä oon osakkaana tuossa Good Sport Finland Oyssä, missä on Koivusen Mikalla päävastuu ja sitten on Lehmuksen Pekka. He on niinku rekisteröityä agentteja, että mä itse asiassa mä en ole agentti ollenkaan, että mä oon siinä tämmönen, niin kuin käytän tää psykologian koulutusta ja omaa uraani hyväkseni ja mä oon tämmönen tukihenkilö pelaajille, jos on jotain vaikeuksia tai jotain ihan mistä vaan voi soittaa. Mut tosiaan se, että mitä me on meidän firmassa yritetty, että kyllä se, että agentille ylipäätään se on semmoinen, kalskahtaa niin kuin pahalta koko sana, se ammattikunta, että se kuulee vähän sinne olo, että on niin jonkinlainen kelmi ja tämmönen. Ja siinä on ehkä peräkin, että tämmöisiä agentteja on varmasti ollut ja on edelleenkin, mutta kyllä me pyritään siihen, että me yritetään niin kuin auttaa ja me sanotaan mielipiteemme pelaajalle, mutta viime kädessä tietysti pelaaja päättää, mutta kyllä me kerrotaan, että jos meidän mielestä ei kannata niin kuin kuvitella turhia tai että voisi miettiä jopa jääkiekon lopettamista, että tässä ei välttämättä ole sun tulevaisuus. Ja, että kyllä me pyritään se sanomaan ihan rehellisesti, mutta tietysti viime kädessä pelaajat tekee ratkaisua, me kyllä sen jälkeen tuetaan heitä siinä, mutta kyllä me yritetään olla rehellisiä. Tämänkin illan joukkueesta kun katsoo, niin monet heistä on käynyt pelaamassa muualla, moni on käynyt liigassa, moni on käynyt ulkomailla pelaamassa, eli ollaan kokeiltu niitä asioita. Mitä sä mietit, liigapelaaja lopettaa uransa, mestispelaaja lopettaa uransa, voiko niitä verrata toisiinsa, voiko sanoa, että jommallakummalla se on helpompaa, koska uusi elämä on kuitenkin edessä, tavallaan tyhjän päälle puraaminen. Niin, se mä en tiedä, onko se sairaustasosta riippuvainen muuta kuin sen suhteen, että mulla on sen käsitys, että mestispelaajilla on niinku enemmänkin, kun ei ole niin isot palkat, niin siellä ajatellaan enemmän sitä tulevaisuutta ja uran aikana on hankittu ehkä ammatti. Että kyllä ne pelaajat, niillä on jonkunnäköinen suunnitelma, koulutus tai ammatti, niin kyllä uran lopettaminen on paljon helpompaa. Ja niin kuin ennen muun SM:n kanssakin, niin pelaajilla oli vakiovirat ja ne oli jostain virkavapaalla ja pelasi, niin onhan se helpompi siirtyä johonkin. Kun se, että tämän päivän SM:n pelaajat, niin harvalla on yhtään mitään. Että siellä harjoitellaan niin paljon ja satsataan kaikki siihen. Ja että siinä mielessä voisi miettiä, että mestispelaajilla voisi olla jopa niillä, kenellä on työpaikalla tämmöiset, niin lopettaminen on helpompaa kuin sanotaan siellä jossain SM-liigassa pelannut ikäs 3.-4. kenttää ja ei oikeastaan mitään koulutusta tai mitään, niin siitä on aika vaikea jäädä. Ja jos ei ole tiliäkään jäänyt kauheasti säästöön, niin siinä on hankala paikka. Niin, se on varmaan vähän hankala paikka. Voin vaan kuvitella sitä tilannetta, että jos olet päivästä toiseen samojen kavereiden kanssa siinä samassa hiehajussa, siinä samassa aamutreenissä, päivätreenissä, pelimatkat ja muut vastaavat, niin se elämän katsomus ja asia vähän väkisi jää pikkasen suppeammaksi kuin mahdollisesti niille ihmisille, jotka on työelämässä ja tapaa paljon erilaisia ihmisiä ja liikkuu muualla kuin hallin ja kodin väliin. No se on ihan tosi, että ihan itse voisin omasta kokemuksestani, että mua pelotti ihan pirusti lähteä yliopistoon, kun mä ajattelin, että siellä on ensinnäkin, että siellä on naisia, kun mä oon pelkästään miesten joukossa. Oho, töissä, sä pelaat naisia. Töissä. Ei, mutta ihan tosissaan, että siellä tulee, sit siellä on paljon nuorempia ihmisiä. Mä ajattelin, että hetkinen, että oikeasti miettii, että pärjääkö siinä edes, kun
se on tota aivan täysin tota noin, niin erilainen maailma, että se ei ole niin suppea, se täytyy pärjätä omilla, koska yleensä kaikki pedataan pelaajille valmiiksi. Osku, me mennään katsomaan jatkamaan tästä juttua saman tien, mutta nyt joukkueet tulevat ihan lyhyesti. Mitä uskot, nähdäänkö maaleja tässä edessä? No nyt on Reksan pitänytkin saada vähän jytyä tuohon jukureihin, mutta mä luulen, että Reksa ei ole nyt onnistunut, että kyllä sieltä tulee tutoja jyrää ja tekee vielä ne maalit. Asia selvä, katsotaan kun käy, kolmas erä alkaa ja Hansi ottaa sieltä ylhäältä lähetyksen. Niin, tuossa oli ihan mielenkiintoinen pointti tietysti Osku Grönmalta vielä loppukaneetiksi tuo, että eipä tätä monesti tule maalikkoa ajateltuakaan, että pelottava hommahan se on, kun jääkiekkouraa loppuu ja miehet lähtee viereltä ja yhtäkkiä niitä naisia tulee. Niin kuin Oskullakin tuolla yliopistossa, niin siellä on myös naisia opiskelemassa. Mielenkiintoisia kommentteja. Todellakin tässä kolmas erä pikkuhiljaa alkaa. Tuossa puhuttiin paljon pelaajan uran jälkeisestä elämästä. Niko Marttila, monet entiset pelaajat lähtevät valmentajaksi, on pelaajaa, agenttia, löytyy mitä vaan roolia jääkiekon ympäriltä. Sinä olet myöskin jääkiekon ympärillä mukana, mutta et missään tällaisessa hommassa? En ole tällaisessa hommassa. Valmennan kyllä Hämeenlinnassa pikkupoikia, mutta mä oon mukana tämmöisessä vedonlyöntibisneksessä. Ja virallinen katsojamäärä tänään Kupittaalla on 2661. Forssell. Forssellilta odotetaan sitä kaivattua yhtä pistettä. Nyt tulee paha kiekon menetys ja siinä on Forssell. Päästään nyt vastustajan mukaan peliin heti erään alkajaiseksi. Todellakin Tero Forssellilta puuttuu ainoastaan yksi piste. Ja että hän saisi rikottua tuon nimissään olevan Mestiksen yhden kauden pisteennätyksensä. Tällä hetkellä Forssellin tehot 20 plus 42. Ja todellakin livevedossahan tänään meillä taistelijaparissa oli, kumpi saa ennemmin tehopisteen, Tero Forssell vai Petri Lehtonen. Forssell meni oikein, kerroin oli hieman päälle kaksi. Niin tuolta erätauolla sanottiin studion puolelta, että se nyt oli ihan helppo vetovoitto. Oli se varmasti, koska meidän emännällä se myöskin on kiinni. Jaakkola, sitten Laakso, näin pieni katkeran sivukommentti. Keinänen, varaa. Heittää kiekkoa maalin eteen, Jaakkola vääntää kuitenkin vahvasti ja pääsee purkamaan kiekko keskialueen puolelle, Kuuluvainen. Ja kiekko jää Tommi Viilopulle, korjaa Matti Kesselille, Tuto on samalla vaihtamassa. Kiekko edelleen Kesselillä maalin takana, Infors lähtee sinne karvauspuuhiin, näin Kesselin maalin takaa ylöspäin, Vara jatkaa kiekon päätyyn, Lehtisalo takaa tulee Kesti. Naurov edelleen ketjun kolmantena lenkkinä. Naurov on siis Dallasin organisaatiosta tullut venäläispeluri. Viime kaudella hän pelasi Venäjällä niin sanottua heidän mestistä, joka on muistaakseni kulkee nimellä Vyshava-liiga. Joka tapauksessa häneltä löytyy Venäjän pääsarjasta vain muutaman ottelun kokemus. Naurov on ollut erittäin pirteä tänään ja varmasti on niinku hyvä työ vielä jatkossa Tutolle. Iso kokoinen, liikkuu suhteellisen hyvin ja kädet on hyvät. Kyllä näin on, Kesti karkaamassa, mutta Reunanen tulee hyvin maaliltaan vastaan. Tilanne kuitenkin jatkuu. Kesti näyttää rystytä kiekko maalille ja vaarallinen tilanne tulee. Hyvässä vireessä on Kesti edelleenkin. Niin Naurovista vielä sen verran, että hänhän on käsittääkseni reilu kahteen vuoteen pitkästä aikaa ensimmäinen venäläispelaaja ollut SM-liigassa. Sitten Aleksander Barkovin uran lopettamisen jälkeen ei venäläispelureita SM-liigassa ole nähty, kun sitten Naurov tällä kaudella 11 peliä. Ei kyllä ainakaan äkkiseltään muistu mieleen. Mutta Venäjällähän on todellakin kovatasoinen myöskin kakkosliiga siellä olemassa ja Venäjällä tietysti melkein maajoukkuetasonkin miehiä pelailee siellä kakkosliigassa. Laitinen lähettää kaukaa laukauksen, Juha Kuokkanen torjuu. Näin Kuokkanen tekee pelikatkon, Saipa kasvatti pääsi liigaympyröihin jo vuosituhannen vaihteensa. Hän on myöskin Juha Kuokkanen, A-nuorten Suomen mestareita, mutta siitä on jo aikaa, keväällä 2002 Lappeenrannassa. Hän edusti Suomea myöskin nuorten MM-kisoissa silloin, mutta torjunnasta päävastuun kantoi Kari Lehtonen.
Tero Forssellilla jo huikeat yli 3,5 pistettä meistis urallaan. Virpiö lataa punaiselta kiekko päätyyn. Lehtonen. Joukkueet ovat kohdanneet 3 kertaa aiemmin tällä kaudella ja Petri Lehtonen ei ole muuten tehnyt yhtään pistettä keskinäisessä kohtaamisessa. Kun sen sijaan Forssell esimerkiksi ennen tätä ottelua jo 0+4. Jukureista tehokkain mies Tuomas Tikkanen keskinäisessä 3+3. Pasi Järvisellä tutopuolustajalla tehot 2+3. Siellä Antti Vaakso, joka on kärsinyt loukkaantumistaan tällä kaudella, on kuitenkin mukavasti tehnyt tuollaista noin 1 piste per pelitahtia. Ja tehotilastossahan löytyy korkealla olevia pelaajia Jukureista enemmänkin. Muun muassa Tomi Lindfors +24. Itse asiassa laituripari Jormakka ja Lindfors ovat tällä kaudella olleet ainoastaan 7 kertaa jäällä, kun vastustaja on tehnyt täysin kentällisen maalin. Se on hyvä saldo se. Kyllä kun kausi alkaa, tämä runkosarja olemaan loppuvaiheessa, niin se on kyllä aivan mainio suoritus. Bärnjelm yllättää keskialueen puolelle. Täytyy sieltä ottaa vielä puolustaja Eero Hyvärinen, joka tänään pelaa nelospakkiparissa, niin hänellä on vielä parempi lukema, nimittäin ainoastaan 5 takaiskumaalia. Ja plussia on tullut reilun 20 verran. Salo. Ei pääse kuitenkaan jukuripuolustaja Bärnjelmin ohi. Kuuluvainen alimpana miehenä ja nyt polkee Tinke itseään vauhtiin ja vasemmasta laidasta alueelle sisään Kesseli vastassa. Ja näin lähtee kuuluvaiselta kypärä päästä ja nyt on ilkeä homma. Jäähy tulee tästä Kesselle tästä taklauksesta ja toivottavasti kuuluvaiselle ei aivotäräydystä tule. Päähän kohdistunut taklaus ja siitä Mika Lindholm antaa 2+10 minuuttia. Katsotaanpa vielä uudestaan, oliko oikea tuomio. Pää on matalalla, mutta kädet osu kuitenkin päähän, että se on se sääntö, että se ei saisi osua, mutta pikkusen kuitenkin, niin en lähtisi hirveästi Kesseliä kyllä syyttelemään tästä. Muistamme, mitä viime perjantaina tapahtui Vaasassa. Ilkeä näköinen taklaus silloin. Tuomas Nikoskelainen taklasi Markus Lainetta. Silloinkin oli tilanne, että taklausta vastaanottavalla pelaajalla hän oli vähän matalassa asennossa. Ja kerrottakoon sen verran niille, ketkä ei tiennyt, että Tuomas Nikoskelainen sai viime perjantaisesta taklauksestaan, jossa Laine sai aivotärähdyksen, niin 5 ottelun pelikielto. Periaatteessa aina kun sä oot tuossa laidan vierellä pelaajana, niin sun pitää olla valmiina ja sä tiedät, että sieltä voi joku tulla taklaamaan. Siihen pitää pystyä olemaan niin kuin itsekin valmiina. Että aika usein näkee nykyään, että ei niin kuin edes olla valmiina, että voidaan taklata. Mälkiä. Lehtonen jatkaa kiekkoa päätyyn. Järvinen. Järvisen purku korkeana keskeltä kenttää. Pasi Järvinen on pelannut pääsarjatasolla Italiassa, Ruotsissa, Norjassa ja Englannissa. Suomessa ei vielä, sanotaan näin. 30 vuottahan Pablo Järvisellä ikää. Lindfors pääsee kokeilemaan maalintekoa. Kuokkanen kuitenkin kestää. Juha Kuokkanen on pelannut jo 5-0 peliä tällä kaudella ja tänäänkin nolla on pitänyt ainakin vielä pitkän aikaa. Kallioinen viivalta vastaan. Maalin edessä on vapana Kortelainen. Olipa mielenkiintoinen tilanne, kun puolustaja on lähtenyt viivalta kuikkimaan, niin aivan merkkaamattomana sai pitkään olla maalin edessä yksi, mutta syöttöä ei vaan sinne lapaan tullut. Mutta ei, tässä Jukurit saa ylivoimalla kunnon paikkoja rakennettua. Kallioisen vetokin pysähtyy ensimmäiseen mieheen. Kortelainen ja sitten vielä loppujen lopuksi paitsi on vihennys. Tässä oli niinku mun mielestä Jukureilla mahdollinen paikka tulla tähän peliin uudestaan mukaan. Tekemällä tässä ylivoiman maalin, tämä peli olisi täysin uusi, mutta tällä hetkellä ei vaikuta yhtään siltä, että näin tulisi tapahtua. Ja Jukurit lähettää nyt varsin oudon koostumuksen jäälle. Siellä on nimittäin pelaajia 3 eri kentällisestä. Jaakkola, Kuuluvainen, Tikkanen hyökkäyksessä, Öberi ja Bärjelm on tuo tuttu pakkipari kuitenkin. Hyökkäjät siis 3 eri kentästä on revitty. Ja josko tässä oli sitten Jukureille tulos ylivoimamaalin tekoon. Bärjelm avaa. Järvisen mailan kautta kiekko päätyy ja kovalla liikkeellä
sinne Jaakkolaan perään. Jaakkola on kyllä uurastanut tänään kovasti Jukureelta. Värjel mampuu ja irtokiekko tulee Kuokkaselta. Öberi. Joukkueet ovat saman tien täysilukuiset ja Tuto purkaa. Värjelm saa Lehtisalon kimppuunsa. Nopea purku punaviivalle, jossa päivystää Jari Kesti. Jälleen Värjelm. 7. peliminuutti on 3. erästä käynnissä. Laitinen. Laitinen kiekkoa viereen. Laitinen on muuten harvoja raitin puolen pelaaja. Itse asiassa eikö se ole ainut hyökkääjä Anssi Laitinen, raitin puolen pelaaja tuossa Jukureiden rivistössä. Nopeasti katsottuna kyllä näin on tämän päivän kokoonpanosta ainakin. Kun loukkaantuneena on Kanerva ja Kiukas, niin ainut todellakin raitin puolen hyökkääjä. Laitinen on ihan pirteästi pelannut. Kannattaa tarkkailla kaveria jatkossa. Kyllä. Syväsalmi, sitten Forssell ja kiekko jätetään päätyyn. Hyvärinen saa Atte Saunamäen kimppuunsa. Saunamäki on todellakin tässä Forssellin kentällisessä ja tänään on ollut vähän sama kaava kuin yleensä tämä Saunamäen rooli on, että eihän tämä tuolla kentällä paljon näy, mutta tekee erittäin arvokasta työtä. Ilman hänen suurta panostaan Tero Forssell ei nakuttaisi 60 pisteen nousu. Kyllä näin on. Hänen selkeä rooli tässä kentällisessä on mennä maalille ja röyhiä kulmissa ja tehdä tilaa. Ja Atte on hyvä. Yli 20 pistettä hänellä kuitenkin tällä kaudella. Saunamäkihän on yhdellä SM-korjan mestiskaudella kuitenkin tehnyt 20 maalia. On muuten Mestiksen jäähypörssin voittajakin vuodelta 1999. Ja näin ottaa nopeasti Lehkonen vaihdon ja Forssellin kentälliseen jäälle. Varmasti moni odottaa, että Tero Forssell yhden tehopisteen tässä ottelussa vielä tekisi, niin päästäisiin todistamaan Mestiksen kauden pistepörssin historiaa. Ja Lehtonen steppaa aloituksessa ennen kuin kiekko tippuu jäähän. Näin hänet vaihdetaan pois. Forssell voittaa. Järvinen viereen. Syväsalmi ampuu. Ja kyllä näistä Forssellin aloitusvoittojen jälkeenkin kyllä kuviot ja paikanhaut ovat aika selkeät yleensä. Reunanen ilman mailaa, mutta Forssellin laukaus pysähtyy Jukuripelaajiin. Ja nyt on Lehtosen paikka lähteä jopa laukaukseen. Tarjoilee vielä Laaksolle lätyyn. Takaa nousee vielä tilanteeseen mukaan Sundin, joka on nostettu Tikkasen paikalle tähän ykköskentälliseen. Nyt onnistuu Virpion purku Forssell. Jättö Saunamäelle ja Saunamäki yrittää rystylaukausta. Forssell maalin eteen, jonnekaan on Syväsalmi noussut. Jukurit kahdella kahta vastaan. Molemmat joukkueet on samalla vaihtamassa. Laakso lähtee vielä siinä maalin eteen ja vielä siinä maalin pois paikaltaan. Niin todellakin kyllä Forssellin kentällisellä, kun Tero hyökkäyspäästä aloituksen voittaa, niin siinä aika näppärällä parilla siirrolla, jotka ovat varmasti harjoiteltua, niin hyvät vetopaikat tulee. Kyllä näin on. Siinä on paljon taitoa ja pystytään tuollaisilla pienillä siirroilla tekemään kaverille hyviä paikkoja. Tero Kettunen on noussut nyt Asplundin tilalle kolmosketjun sentteriksi. Lindfors ja Jormakka on Tero Kettusen laidoilla. Tero Kettunen, joka pelasi pitkän kierroksen jopa kakkosdivarissa asti Ylivieskassa. Ollaan nyt toista kautta Mikkelissä. Jormakka aloitukseen tilalle. Lindfors pääsee ampumaan ja siihen oikeastaan Salo kaatuu eteen ja hänen suojuksistaan kiekko kauemmaksi. Kortelaisella pitää vähän kiirettä Keinäsen kanssa, mutta pistää voimat käyttöönsä ja näin jymähtää Korttelainen ja Keinänen sinne kiekon päälle ja peli katkoajassa 7.28. Nyt tässä Jukureiden valmennusjohto alkaa jo muuttelemaan kentällisiä, mutta mitä pelillisiä asioita kaipaisit nyt Jukureille tähän vielä, jos he meinaavat loppukirja saada aikaiseksi? Kyllä nyt niin pitäisi tahtotilaa saada lisää. Lisää liikettä, suoraviivaisempaa peliä. Painetta Tuton päätyy. Tuto on pikkusen tässä laskenut karvausta, pelaa ei pelaa niin hyvällä liikkeellä ehkä kuin toisessa erässä, että pelataan varmempaa peliä. Et siinä on niinku pieni paikka nyt, kun Jukurit sais vähän henkeä lisää tähän touhuun, niin Tuto on pikkusen passivoitunut, niin iskee siihen. Pärjelm. Laakso iskee kimppuun. Kyllä vielä on valjukuva jäänyt Pärjelmin taidoista, mutta todellakin toinen peli hänellä vasta Jukurin ryhmässä on parin viikon tryoutilla siis.
Ja varmasti paljon helpottaa hänen sopeutumistaan Mikkelin, kun joukkueessa pelaa jo ruotsalaispeluri jo aiemmin, eli Andreas Sundin. Sundin, joka on tehnyt loistavat 18 maalia, kun hän viime kaudella Allsvenskanissa Ruotsissa teki Nybron joukkueessa ainoastaan 3 maalia. Anton Kokkonen taistelemassa siellä hyökkäyspäädyssä. Ossi Pellinen pitkästä aikaa kentällä. Takaa tulee Hyvärinen. Asplun, Pellinen, Laitinen on nyt nelosketjun hyökkäijät. Ja nyt olisi kyllä kiekottoman pelaajan estämistä voinut Jukureille keskialueelta viheltää jäähyn. Sellaista ei kuitenkaan tule. Forssell jäi yksin tilanteessa. Joo näin. Tähänhän se uusi sääntö. Nämä tarkemmat säännöt. Tähän sen piti puuttuakin lähinnä, että keskialueen kiekottoman miehen estämiset pitäisi kaikki saada pois. Forssell lyö kiekon päätyyn ja Saunamäki jää vielä raatamaan. Hämäläinen. Laakso keskellä vapaana, niin myöskin Lehtonen, joka ei saa kiekkoa kunnolla haltuunsa. Virpiö. Sitten Lehtonen uudestaan. Laakso. Ja tuttu parivaljakko lähtee jälleen maalintekoa kokeilemaan. Sundin tulee myöskin tilanteeseen ja kiekko vain hieman ohi takatolpan. Virpiö kovassa taistelussa Sundinin kanssa. Syväsalmi. Syväsalmi ja Jukuripelaajan kautta kiekko vie katsomon puolelle ja tässä vaiheessa käymme mainoskatkolla. Tervetuloa takaisin Turun Kupittajalle. Kuten nähdään, niin junioreita tänään ainakin hirmuisesti on paikalla. Ja aika ajoin hyvä kannustus myöskin Kupittajalla on ollut. Niko Marttila, sinullakin kokemuksia totta kai vanhasta Kupittajan hallista. Ja kun tätä uutta katsoo, niin aika hienon näköinen toimiva modernin halli on. Kyllä, tässä on mitään samaa kuin siinä vanhassa. Hieno halli on saatu tänne. Kyllä. Ja siinä oli oikeastaan tuo äskeinen Jukureiden tilanne, että ekan kerran oikeastaan tämän erän aikana niin Jukurit saa kiekkoa toimitettua maalille, jolloin menossa onnekkaalla pompulla päästä taas peliin mukaan ja kavennusmaali menossa sillä tuulla. Nyt lähtee Laakso yhdellä yhtä vastaan Kallioinen vastassa. Laukaus menee päätyplekseihin. Uudestaan Laakso kiekkoon. Ja siellä Kallioisen luistumista kiekon käy kaivamassa Kettunen. Tavoittelee Jormakkaa, kiekko kulkeutuu Jortikalle, joka pistää ränniin ja miehet perään. Kesti Lehtisalo, Naurov on tullut hyökkäistä jälleen jäälle ja Naurov karvauspuuhissa. Kettunen, Jormakka, Lindfors. Nyt nousee puolustuksesta Öberi mukaan. Hyvin polkee kuitenkin omiin, Kesti vielä tilanteessa. Öberi. Valuu ja syöttö viereen, saa takaisin Bärnielmiltä. Jaakkola. Vieressä Kuuluvainen ja näin kyllä on ahdasta ja nyt olisi Kestillä tilaisuus karata, mutta hyvin ja oikeasti Reunanen tulee tilanteeseen. Ja sitä oli juuri sanomassa, että kyllä on Jukureilla ahdasta, kyllä tutoo tuon keskustan tukkiin aika hyvin, kun sitä kuljettelemalla yrittää kiekkoa sisään, niin kyllä on sen verran ahdasta, että se on jopa mahdotonta. Joo, ei pääse Jukurit tällä hetkellä. Tuossa vähän kiekko onnekkaastakin pomppii, että se tuli tämän sinivivan yli, mutta peli on liian hidasta selkeästi. Avaukset kestää, tulee liian monta pakkipakkia ja silloin Tuto pääsee dominoimaan tätä peliä haluamallaan tavalla. Aivan, ja Jukureilla ei käytännössä ole oikein mitään mahdollisuuksiakaan lähteä vastahyökkäyksiin, ylivoimahyökkäyksiin nimenomaan. Järvi. Ei ole, koska Tuto kerkii organisoitumaan, kun pelin lähtö on liian hidasta. Mälkiä, Kinos. Lehtonen. Ja siihen pysähtyy jälleen, kun yritetään kuskaamalla kiekkoa tuoda. Nyt kuitenkin onnistuu hyvällä lätyllä. Sundin vapauttaa Laakson ja Kuokkanen torjuu. Nyt tulee hyvä paikka ja Sundin, jolta oli kyllä näppärän näköinen pikku lätty. Ja tämä herra Antti Laakso pääsee kokeilemaan maalintekoa. Joo, siinä oli Sundinilta erittäin hyvä syöttö. Tuommoinen vähän tyhjää tilaa lätty tuohon noin ja Laakso pääsi hyvältä paikalta vetämään. Siinä oli selkeästi Jukureiden paras tilanne tähän erään. Antti Laakso on pelannut Mestistä jo, jos en väärin muista, niin noin 450 ottelun verran. Eli todella kokeneista pelaajista on kysymys. Kuokkanen tuli kyllä hyvin vastaan ja peitti. Ja nyt tulee kiekottoman pelaajan estämisestä rangaistus, kyllä.
Nyt se tulee. Edellisen kerran muutama minuutti sitten se olisi jo pitänyt tulla, mutta nyt sellainen tulee. Ja Jukurin puolesta Ilkka Kallioinen jäähy penkille. Ajassa 51-51. Tässä vielä uudestaan tilanne. Ja juuri nämä pitää saada pois. Tuomarilta täysin oikea ratkaisu. Estäminen Kallioisen rangaistuksen syy. Ja näinpä käy, ettei Forssellin kenttä taaskaan pääse YV:tä aloittamaan, vaan kyllä Ika Lehkonen näyttää, että näköjään omista rivistosta luottoa löytyy kaikille muillekin. Ja jälleen pääsee nimittäin ensimmäisenä aloittamaan tämä Laakson kentällinen. Ja näinhän se on, että tämä kentällinen on se ainoan ylivoimamaalin tehnyt kenttä tänään. Kyllä. Mutta nyt pääsee Henri Palmroth ylivoimatilanteeseen myöskin mukaan. Hän on nimittäin Fredrik Varan pakkiparina. Jaakkola uurastanut tänään todella paljon Jukurileirissä, varsinkin näissä alivoimatilanteissa. Nyt on vasemmassa laidassa Laakso vapaana, kuljettaa kiekon alueelle ja haastaa Öberiä. Ja pienestä kulmasta laukaus, Reunanen torjuu, Salo, Keinänen tulevat tilanteeseen mukaan ja Keinänen nappaa kiekon. Palmroth toisella puolella vapaa varaa. Vara ampuu, ampuu ohi maalin. Keinänen. Nyt edetään ottelun ratkaisuhetkiä sinänsä, että mikäli tuto tässä maalinteossa onnistuu, niin peli on taputeltu. Siltä ainakin tuntuu siis. Laakso. Salo olisi maalin edessä syöttö, ei mene perille. Bärnielmi ja Öberg, pakkipari taistelevat kovasti, mutta kiekko jää tutolle. Varaa toisella puolella odottelee Palmroth syöttöä. Nyt Palmroth lähtee jo maalia kohti viivalta. Palaa kuitenkin takaisin, kun käytetään päädyssä kiekkoa. Varaa ampuu. No joo, ei se mitään. Loukkaantumisten jälkeen ensimmäinen peli ei ole sihti ihan vielä kohdallaan. Kiekko nousi vähän pystyä, sen takia. Katsotaanpa kuinka nyt. Siinä jo Petrasi varaa laukasta paljon ja kiekko maalin eteen Palmroothin toimesta. Nyt on Jukurin eli aika lailla hätää kärsimässä. Öberg antaa painetta Öbergille ja nyt olisi mikkeliläisettäin aika tärkeää saada pelikatko aikaiseksi tuolla kulmassa. Nimittäin nyt on väsyneitä miehiä. Jaakkola nappaa kiekon ja pystyy purkamaan minuutti 40 sekuntia. Ylivoimalla pelin painopiste tutolla, mutta ei maali. Näin on ja Forssellin ketju tulee jää ylivoimaa pelaamaan, kun oli 20 sekkaa jäljellä. Kyllä. Järvinen. Syväsalmi. Hämäläinen on vastassa. Forssell. Sitten Hämäläinen jälleen. Joukkue täysilukuiset ja jäähyaitiosta näppärästi ottaa Kallioinen kiekon haltuunsa. Ja nyt tulee ylivoimahyökkäys Jukureille. Ja hyvä räväkkä laukaus lähtee myöskin ampujana tuo. Ei ole Tikkanen, vaan Tomi Lindfors. Ja siinä oikeastaan kolmella kahta vasta ja nyt Jukurit pääsi tulemaan, mutta pitkälti sen vuoksi, että Kallioinen hyppäsi jäähyaitiosta suoraan mukaan hyökkäykseen. Kyllä, siitä lähti tilanne purku tuolta noin ja Tuton pelaat oli vielä tuo päädyssä. Ja siitä ihan hyvä tilanne, mutta varma torjunta kuokkasalta. Lehtonen vie Forssellin vastaan aloitukseen, nekin myös pääsee tykittämään viivalta. Tuto kuitenkin peittää, mälkiä. Laakso jatkaa kiekon päätyyn, Syväsalmi. Forssell, Virpiö, Laakso, Kinos, Mälkiä ja punaiselta kiekko päätyyn. Maalivahti Kuokkanen pysäyttää Järviselle, viereen Syväsalmelle, nätisti pelaa Syväsalmi. Siinä oli kyllä nuorelta puolustajalta erittäin mallikas suoritus ja kuten huomataan, niin tämän pienen syötön jälkeen, että kiekko on roiskettu ränniin, vaan hyökkäin lapavat siihen keskelle, niin tällainen maalintekopaikka tuli ja sitten ottaa Kortelainen jäähyn. Joo, siinä oli Syväsalmelta todella loistava henkilökohtainen suoritus. Anto rystyllä tuohon pienen. Ei ollut mikään helppo syöttö antaa keskelle, johon niin kuin avaukset yleensäkin pitäisi saada keskelle ja siitä lähdetään liikkeelle. Niin tuli loistava, yhdellä kosketuksella saatiin sitten tänne laitaan kiekko, josta tuli hyvä maalintekopaikka, mutta kaikki lähti Syväsalmen hienosta oivalluksesta. 2 minuuttia jälleen tutolla ylivoimaa aikaa ja nyt Kestin kentällinen ylivoimaa aloittamaan. Jaakkola on jälleen uurastamassa, kiekko kuitenkin Nauroville, Naurov pelaa viivalle. Palmroth on saanut tässä kolmannessa erässä paljon enemmän peliaikaa kuin kahdessa ensimmäisessä. Naurov, laukaus lähtee maalin edessä, Kesti vedetään kumoon. Naurov karvaa kiekon jälleen tutolle, mutta nyt lähtee pelaajalta mailla käsistä. Lehtisalo
Hän pääsee rauhallisesti Hämäläinen tilanteeseen. Jaakkola. Jaakkola kuljettaa kiekon alueelle sisään. Lehtisalo. Tuo kiekko nyt alueelle sisään. Pikkuhiljaa alkaa tulemaan myöskin Forsselin kentällistä. Lindfors. Lindfors kuljettelee kiekon keskialueen puolelle. Aina se on, että 3,5 minuuttia jää jäljelle. Kun nyt vaan vapauttaa Forssen Saunamäen, Öberg tulee kuitenkin viime tingassa vaihtoaitiosta tilanteeseen. Siinä olikin vain vaihto kesken. Hetken näytti, että Saunamäellä on vapaa kaista tulla maalille. Jormakka. Ja tässä Jukurit rohkeasti 3 pelaajalla hyökkää alivoimatilanteessakin. Ja niinhän tässä täytyykin 4 minuuttia peliaikaa jäljellä 2 maalin takaa jo asemaa. Syväsalmi. Sitten on tullut kova yhteen törmäys. Forssell. Forssell nurin. Ei rangaistusta tilanteesta. Eikä ollut syytäkään. Bärnjelm. Sitten Syväsalmi. Forssell. Forssell tykittää. Reunanen torjuu. Uudestaan kiekko Forssellille. Kiekko pomppii kuin flipperissä ja päätyy Pasi Järviselle. Hienosti pelasi Pasi siinä. Ja sitten tulee jo Forssell syöttää vielä namuttaa Saunamäelle. Oho, kun olisi Atte saanut vielä lapansa tuohon väliin, niin jopa olisi upealla tavalla se Mestiksen pistepörssin historiaennätys kirjattu uudelleen. Tilanne jatkuu kuitenkin edelleen, rangaistus on päättymässä. Syväsalmi, Syväsalmi ampuu ja Reunanen torjuu. Jukurit täysilukuinen. Jukureilla on reilu 3 minuuttia armon aikaa. Kortelainen jäähyötöstä nyt hyökkäyksen kärjeksi. 8 päätä pienempi Järvinen tulee vastaan, nappaa kiekon pois. Syväsalmi. Kortelainen takaa, on korvauspuuhissa, pistää kiekon ränniin ja lähtee sen jälkeen vaihtoon. Järvinen, Keinänen. Keinäseltä roikku keskialueelle, Salo ja Hämäläinen tilanteeseen. Tuto joutuu nyt purkamaan paitsiotilanteen. Hyvärinen antaa kiekon viereen. Nyt löytyy oikeasta laidasta tilaa. Tikkaselta tulla alueelle, ampuu. Elettömästi torjuu Juha Kuokkanen tänäänkin. Pakko nostaa tässä vaiheessa vielä esiin toi. Tuossa oli 2 kertaa Tero Forssellia parhaimmillaan, että ensin keskialueella siinä olisi 90 pelaajasta lyönyt sen kiekon päätyyn, niin se maltto vielä ja tiesi, se katto etukäteen, että Saunamäki tulee täältä ja käänsi hienosti siihen. Samoin tuossa maalin edessä niin kylmän viileästi näki, että Saunamäki oli huippupaikassa, olisi voinut osuessaan kiekkoon niin tehdä tyhjään maaliin. Ei tarvii ihmetellä, miksi Forssellilla on niin paljon pisteitä. Hyvä pelipää. On se loistavaa seurata tuollaista taitureiden esityksiä. Ehdottomasti. Antto Kokkonen, nuori mies nyt siellä taistelussa Simo Mälkiän kanssa. Vasta 17-vuotias Kokkonen vääntää kovasti. Ja Jukurit on nyt pinteessä omalla alueella. Vaikka mikkeliläiset tämän kiekon pitäisi pyöriä toisessa päädyssä, niin nyt Salo, Laakso sekä Kokkonen kentällisenä pitää hyvin painetta. Palmrutille sattuu erhe ja näin tulee Jukurit. Vapana Laakso keskellä. Laakso luistimella haltuu. Kokkonen torjuu. Lehtonen tekee. Jukurit tulee pelin mukaan. Siinä sattuu nyt Tutolle pahassa paikkaa. Virhe Palmrutille siniviivalla. Ja Laakso ensin kokeilee, sitten Lehtonen ja sinne uppoaa. Jukurit tulee vielä kirimään. 58.02 ajassa Lehtonen pistää reboundin sisään. Hänelle kauden 46. tehopiste. Syöttöpisteet Laaksolle ja Sundinille. Joo, tästä tuli oikeastaan muutama virhe. Ensin Palmrutti. Pikku lipsahdus sattui viivalla. Hänen olisi ehkä pitänyt kaataa, ottaa jäähy siinä kohtaa. Ja sitten sen jälkeen tuli tämä maalintekopaikka, jonka Kuokkanen torjuu ensin. Ensimmäisen miehen pitäjä ajoi ohi siitä tilanteesta, vähän yliinnokkaasti puolusti. Ja sitten seuraava kaveri oli jo taas myöhässä siitä tilanteesta, sen takia maali syntyi. Niin ensimmäinen puolustava pelaaja ajoi niin kuin tilanteen ohi vähän liian innokkaasti. Sitten seuraava kaveri oli myöhässä, jonka takia maali syntyi. Ja nyt voisi olla ruotsalaisella aikalisän paikkaa. 18-18 pelikellossa Kuokkanen on ensimmäistä kertaa yllätetty. Siellä ruotsalainen ja Pasi Parvinen punovat juoniaan. Loistava, että saadaan vielä tällainen thrillerimäinen loppu tähän otteluun. Ja kyllähän äsken Antti Laaksolta oli sellainen haltuunotto, että moni poika ei tuollaista syöttöä olisi haltuun luistimella saanut. Ja pääsi vielä maalintekoa yrittämään. Ja nopeasti käänti kyllä jalalta haltuun ja vielä laukauksen aikaiseksi. Lehtonen maalintekijä, Laakso ja Sundin syöttäjät.
Ja näin Lehtonen sekä Forssell aloitukseen. Ja Lehtonen jälleen vaihdetaan Forssellia vastaan pois. Tilalle tulee Laakso. Jukurit ei ota aika lisää, ei maalivahtia pois. 18-18 pelikellossa Forssell vääntää aloituksen, kiekko syvä Salmelle. Ja jälleen keskelle syöttö Forssellin lapaan. Saunamäki. Virpiö. Lehtonen. Aalintekijä nostaa Jukurin hyökkäystä. Vähän kauan kestää. Kiekko pomppii katsomoon ja näin aloitus jää sinne punaviivan tuntumaan. Joo, näinkin mielenkiintoista. Tämä voi olla periaatteessa Jukureille ollut oikein kunnon tilanteitakaan ja kunnon yritystäkään tässä kolmannessa erässä. Niin yksi tilanne tämmöinen puoli huolimattomasta tilanteesta, niin peli on yhtäkkiä 2-1 ja kaikki on vielä mahdollista. Kyllä, nyt ottaa Jukurit aika lisään. Pelikellossa on 58-36 ja rauhallisen oloista Jukuri vaihtoaitiossa on. Eli näin siinä ykköskentällinen sai ohjeita ja kun Reunanen tulee maalistaa pois, niin Tuomo Jormakka hyppää vielä kaukalon. Aika perusohjeet oli tällä aikalisällä. Perusohjeet. Siinä ei ole paljon aikaa ja yksinkertaiset nopeat ratkaisut. 18.36 pelattu. Lehtosen kentällinen yrittämään värkkäämään vielä tuota tasoitusosumaa. Mälkiä, Kinos. Ja nyt on kyllä Laakso kyllä paitsion puolella tilanteessa. Pikkusen jalka lipsahtaa niin kuin Sundin saa vietyä kiekon alueelle ja sekkas poikia hieman naurattaa. Siellä Andreas Sundin, joka on pelannut siis hyvää meestiskautta. Hän on Detroitin varaama pelaaja vuodelta 2003. Linköpingin kasvattaja. Sen kasvattaja seurassa on 30 elitserien ottelua Sundinilla tilillä. Hänkin on erittäin mielenkiintoinen pelaa, vaikka ei ollut kyllä parhaimmillaan tässä. Eli se niinku, ei oikein kukaan Jukureiden pelaajista. Kyllä. Forssell. Kohta lähtee viimeinen minuutti käyntiin. Forssella tapistaa vaan kiekon ränniin. Ja näin Tuto vetäytyy. Saunamäki kärkikarvaajana ohjaa peliä. Kiekkoa yrittää päätyyn. Järvinen, Laakso tulee takaa ja myöskin Lehtonen. Sitten Kinos viivalla. Nyt Jukurit ottaa maalivahdin pois. Kinos ampuu ja nyt on Forssellin paikka syöttää Saunamäelle. Mitä tekee Saunamäki? Kolme pelaajaa iskee hänet kiinni. Jukureilla maali ammottaa tyhjyyttään Forssell. Yrittääkö pelata alaspäin? Vääntää kiekkoa syvemmälle. Mälkiä. Lehtonen jatkaa kiekon päätyyn. 35 sekuntia jäljellä Salo. Salo pääsee nyt kyllä rauhassa purkamaan. Purku aina Jukurin sinivivalle saakka Kortelainen. Takaa tulee Naurov, jonka taklaa Sundin tilanteesta pois, mutta ei tässä Jukurit taida paikkoja enää saada. Kiekko jälleen keskialueelle. Kuuluvainen pistää paineen. Jukurit joutuu vielä purkamaan paitsi asetelman ja kiekko lipuu vielä päätyyn. Syväsalmi purkaa. Vielä tulee kosketus on välissä. Ja näin tulee vielä aloitus, mutta sekuntia enää pelikelloon. Olikohan näin, että siellä Kortelainenkin käy kysymässä päätuomarilta, että käviköhän kello vähän liikaa aikaa. Itsekin olisi, ehkä olette, kun kiekko meni yli, että siinä olisi 3-4 sekuntia kuitenkin jäänyt. Ehkä näin kyllä, joo. Katsotaanpa nyt, ja nyt osoitellaan siellä sitten pelikelloon. Ja olisi mukava saada tietää nyt, kuinka monta sekuntia, onko tämä kello oikeassa vai vedetäänkö sitä taaksepäin? Ei vedetä. Ei vedetä. Sieltä näyttää, eli sekunti jäljellä. Tämä tarkoittaa sitä, että siinä on Jukureinen aloitettava oikeastaan suoraan maaliin. Ja pitkään nyt kestää Asplund ja Forssell aloituksessa vastakkain. Asplundilla sellainen asento, että kyllähän kääntää vielä taaksepäin. Forssell voittaa, sekunti kuluu ja Tuto voittaa tämän ottelun. Ja voittaa sen lukemin 2-1. Ja nousee näin ollen sarjataulukossa 53 pisteeseen, vain pisteen päähän Jukureista. Ja tämä tarkoittaa sitä, että Mestiksessä 4 kärkijoukkuetta on 2 pisteen sisällä. Todella tasainen. Siellä sattuu vielä ikävä välikohta Summerin jälkeen. Siellä taisi olla Naurov, jonka pinna paloi Jormakkaan ja jotain jäähyä vielä tuloissa.
jotain jäähyä siitä vielä tulossa, mutta ottelu päättyy kuitenkin Tutolle 2-1. Ja Tuto tänään ansaitsi voittonsa. Kyllä täysin ansaitsi tiukoista lukemista huolimatta, että Tuto oli tässä pelissä selvästi aktiivisempi ja varsinkin toinen erä oli selvästi Tuton. Tuto tuli viimeiseen erään vähän puolustusvoittoisen ja pystyi eliminoimaan Jukuriden hyökkäykset lähes täysin. Että mun mielestä Jukurit oli tänään selkeä pettymys. Ei noussut esiin oikein ketään ja joukkueen kärkipelaajien pitää pystyä parempaan. Kyllä, ja täytyy muistaa, että Tutohan kävi tässä Itä-Suomen kiertueella viime viikon vaihteessa 3 peliä 3 päivään ja voitti jokaisen ottelun maalilla, myös tämän ottelun maalilla, niin se on silloin aivan voittava joukkueen merkki. Kyllä, ja tuossa lopussa, kun Jukurit pelasi ilman maalivahtia, siinä näkee, että joukkueella on hyvä itseluottamus. Ei tullut mitään hätäisiä roiskimisia, vaan kiekkoja tuli kulmaan, niin kylmän viileästi otettiin haltuun ja katsottiin ja nostettiin keskialueelle, että erittäin kypsää pelaamista Tutolla. Tällaisella pelillä niin voittoputki jatkuu kyllä. Niko Marttila, lyhyesti ottelun avainpelaajat. No, kotijoukkueella oli mun mielestä se aika montakin onnistujaa, että nostaisin esiin kuitenkin Naurovin loukkaantumisen jäljiltä. Tuli hyvin mukaan. Forssell, erittäin hyviä ratkaisuja. Kuokkanen varma. Ja varma mies myöskin täällä alhaalla, eli Pablo Järvinen paluu mestiskaukaloihin. Tervetuloa. Sitten vähän huonosti tausta puolustettiin ja Lehtonen kävi neppaamassa keuhun 2 tolpakautta sisään, mutta onneksi kestettiin toi loppu ja olihan tää varmaan ainakin tarpeeksi tiukka TV-peliksi. Mitä mieltä muuten olet ottelusta? Vauhtia ja vaarallisia tilanteita. En tiedä, oliko vaarallisia tilanteita niin paljon, mutta aika vauhdikas niin kuin mestispeliksi. Aika semmoisella hyvällä jalalla molemmat liikkuja. Ja mun mielestä oli ihan kunnon kiekkopeli. Tuossa ekasarjassa oikein tuntui, että oli niinku ihan eri liigan peli kuin esimerkiksi viime viikonloppuna tuolla Itä-Suomessa. Että vaikka sekin kovia pelejä oli, mutta kyllähän Jukurit hyvä joukkue on ja meillä on hyvä flow päällä, niin se oli nyt tuommoista. Niin ja tuttu ryhmä sullakin vuosien takaa. Huomenna peli Hekiä vastaan. Miten siihen valmistaudutaan? No samalla kuin kaikkeen muihinkin, että lähdetään voittamaan. Meillä on nyt 12 putkeen tuossa. Isolla oli tuo taululla luki. Joku hullu alkuviikosta kirjoitti sinne ja huomenna pannaan sinne 13 ja lähdetään tosissaan Hekiä kaataan. Meillä on vähän kalavelkoja maksettavana, että viimeksi hävittiin jatkoajalla. Ei muuta kuin huilaamaan. Kiitoksia. Kiitos.